No niin, se olisi live päällä sitten. Hei, tervetuloa uuden live-striimin kautta myöhemmin myöskin videon pariin. Nimittäin tämä tulee myös videona teille tubeen, tai siis pistän julkiseksi tämän striimin. Ja jos katsot vasta myöhemmin videomuodossa, niin tuolta videon kuvauksesta löytyy myös tämän videon highlightit. Timestampit löytyy tästä, eli ei ole pakko katsoa koko striimiä. Toki senkin voit tehdä, jos haluat, ja tässä vaiheessa muista painaa nyt peukut pystyyn. Niin mä tiedän, että sä oot jatkossakin nähdä tämmöstä kontenttia, jos siis kiinnostaa. Tervetuloa kaikille striimin pariin. Kuuluuko kaikki ok? Mitä kuuluu? Hyvää sunnuntai-iltaa kaikille. Kello on 19.25, tässä aloitellaan striimiä parhaillaan ja kasilta saa nähdä, mitä konsaa tulee. Varmaan ainakin 8.50 ja totta kai se 3 chipaletta olettaisi ja ehkä jotain muutakin hauskaa. Tee useammin striimejä. Katotaan. Sit kun FIFA 23 tulee ja näin, niin olisiko silloin ehkä enemmän striimejä? En tiedä, en lupaa vielä mitään, mutta. Näytä levan tehot. Okei, voidaan mennä nopea tosta näyttää. Lewandowski. 6 peliä, 11 maalia, 3 syöttöä. Ei mun mielestä paha. Mikä on paras Shapeshifter-lappu? No ne, millä mä oon pelannut, niistä parhaita on Rolle ja Messi. Mut se Chinola on kans kyllä vissiin aika kiva. Mut en sitä omistanut. Draftissa on testannut. Mutta toi. Tui. Nuutti, muistatko minut? Ladattiin joskus junnuina musiikkia limevirestä laittomasti. En myönnä enkä kiellä. Nimimerkki ei sano mitään, mutta en tiedä. Miten Carlos toiminut? Carlos on ihan ok. Se on ihan ok laitapakki, mutta en mä tiedä, ei se ihan Cancelon veronen ole kuitenkaan. Olkoon ainakin hetken aikaa tiimissä vielä. Mä hyväksyn kohta noi kaveripyynnit ja näin poispäin. Monta puskumaalia oot tehnyt levalla? Ei niitä ihan älyttömästi ole tullut, ehkä 2-3 olisiko kulmasta tähän mennessä. Mulla on heti tähän alkuun nyt 1.85x10 avattavana. Sen takia, että mä en ole vielä sitä yhtä hetkinen, mitäs täällä nyt onkaan. Täällä oli tämmönenkin duplicateina. Okei. Tehdään vaikka noin. Ei kun niin, ei tää tietenkään tradable duplicate. Aina kun mä teen SBC:itä striimissä, niistä ei tule yhtään mitään. Menee keskittyminen chattiin ja sit mä feilaan vielä entistä enemmän kuin mitä normisti noita SBC:itä. Ei voi mitään. Eli ettei täältä se 8-5-10, mä menin sen ohikin jo, totta kai. Kuinkas muutenkaan. Osta base Bobby Moore. Ei hassumpi ehdotus, mutta ehkä mä skippaan kuitenkin tällä kertaa, eli tänne nyt se Delaine ainakin niin ei sitten unohdu ja katsotaan mitä kaikkea muuta pistetään. Rüdiger on 100% vörtti, no se näyttää kyllä tosi hyvältä SBC:ltä. En mä sitä nyt tässä striimissä ajatellut tehdä, mutta kyllä mä veikkaan, että se tulee poimittua. Onks mulla jotain informeja, mitä heittää? Pistetään vaikka Ginter tonne ja ja. Sitten jotain muuta. Untradee vielä. Mä tein tosissaan ton 1.85x10 tässä ja sit pistetään, tai avataan yksi tommonen ja pistetään kunnolla striimi käyntiin. Fantasifuttia ei vissiin kannata heittää noihin ainakaan, koska niitä kaiketi tarvitsee joihinkin, eikä synttärikortteja, vaan mieluummin totseja ja shapeshiftersseja. Shifters. Hyvin puhuttu. Ootko kokeillut 98 apetipelejä? En ole vielä testannut. En ole vielä. Ehkä jossain vaiheessa. Yksi vielä joku spessukort tai joku vähän korkeampi rating, vaikka Haaland. Tuleekohan tolla reittiin kuntoon, jos pistää loput random kultapelaajia. Chemistry on sit asia erikseen, mä veikkaan, että se ei tuu kondikseen. Katsotaan, tuleeko se rating. Tää on enemmänkin, kun tää on 88. Pistetään Nainggolan Calhanoglun tilalle. Noni. Meneekö se vielä Dempseyinkin tilalle? Okei, en mä jaksa enempää säätä. Tää on fine. Ehkä tässä on nyt vähän ylimääräistäkin ratingia periaatteessa, mutta eipä tuolla niin väliä.
kemistriä mä en kyllä saa kuntoon tällaisenään varmaan mitenkään. Katsotaas, olisiko mulla vaikka Bundesliga-pelaaja. Avataan kohta teidän paketteja, venatkaa ihan sekka. Tai no, muutama sekunti. Ei mulla mitään tyyliä Bundesliga-pelaajia, kultapelaajia enää klubissa. Oi vitsit. Mulla on klubi niin tyhjä tommosista kultapelaajista. Onko Serie A:sta? Mä vaan koitan yhtä liigaa tänne vähän tunkeen, niin saadaan tiettäkö kemistriä tohon SBC:hen. Mikä on paras kortti, jolla olet pelannut tässä Fifassa? Vaikea sanoa yksittäistä. Kyllä toi 99 rolle, mikä mulla nyt on tiimissä, niin kyllä se on ehdottomasti yksi lemppareista ainakin. Mutta onko se aivan paras? En tiedä. Nyt on toi 5-3, mistä me saatais vielä plus 2 kemistriä. Ilman position modifiereja mielellään. Jos me otetaan toi. Come on. Noi. 55 kemistri tasan. Jansku kysyy, että jääks tuben jo. Jää mitä todennäköisimmin. Ja iltaa pelitieteellä, iltaa kaikille. Tässä nyt vähän kesti. Mulla kestää aina, niin kuin mä oon sanonut, striimissä SBC:iden tekeminen. Sen takia mä en niitä usein striimissä teekään. Ainakaan kovinka paljon. Että ei sitten me siihen kaikki aika. Mutta joo, mä vaan yhden 85-10 mä lupasin tähän alkuun. Mä säästän ylipäätään ne yleisesti noita RTG-jaksoja varten, ainakin siihen asti kunnes tulee Unlimited 85-10. Mut yksi avataa, josko vaikka sieltä onnistais omalla käyttäjällä. Ranska! Ei se sitä Mbappé suostu antamaan. Miettikää, kun se olisi tullut striimissä heti ekana pakettina. Ois ollut pikkasen kova. No sieltä tulee Shapeshifters ja muutama. Ihan medium 85x10. Nyt on kuitenkin tämän päivän 85x10 ennen kello 8 ja vissiin tehty. Onks täällä joku muu SBC? Mä kyllä koitin katsoakin, että ei mennyt vissiin mikään umpeen semmonen, mitä mä haluaisin tehdä. Nää moments pickit menee, mutta mä edelleen odotan, että IE julkaisee jotain vähän parempia hintalaatusuhteeltaan. Varsinkin tää on ihan hirveä. Siis tää ei oo niin paha. Ei tääkään ole mitenkään paras, mutta tää on ihan hirveä tää 93 plus moments pikki vaatimuksiltaan. Ja eipä täällä oikeastaan mikään muu me umpee. Niin kuin näette, 85x10 ja totta kai warm-up challengeit on jo tehty. Tee Gravenberg nopea, on kyllä hyvä. Meneekö se tänään umpee? Menee. En mä halua kaikkia keskikenttiä, mitä mahdollista vaan. Mulla on Tursua nytkin jo klubi. Siis on tää varmasti hyvä, mutta en mä tiedä. Mä en ehkä tarvii sitä tällä hetkellä. Jes, eli otsikon mukaisesti avataan tässä striimissä teidän FIFA 22 paketteja ja varmaan pelataan myös draftia ja sieltä Masavauva pistääkin päivän ensimmäisen donaten. Kiitoksia eurosta. Masavauvakin ollut jo pidemmän aikaa striimin tukija. Kiitoksia jälleen kerran. Siitä pistetään Masavauva uusimmaksi donaajaksi. Mä voin katsoa noita invaitteita, onko te pistänyt jo jotain. Ja siellähän on 282 plus pikkiä. Todellakin mennään testaamaan liman käyttäjällä, että toimiiko noi 82 plus pikit. 85x10 me kuitenkin avataan varmaan aika paljon, voisin kuvitella tässä striimissä. Joten sen lisäksi, jos on jotain muitakin pikkejä tai päkkejä, niin mielellään otetaan niitäkin. Snipuks, onko se huonoa, että on vaan 191 rated tiimi? No, ei se tällä hetkellä mikään paras se team rating kuin 191 tietenkään, mutta en mä nyt lähtisi liikaa pelkästään team ratingin perusteella tiimiä arvostelemaan. Sieltä myös Valtteri pistää euron donaten. Iso kiitos myös sinne suuntaan, pistetään tosta. Ja täällä meillä pitäisi olla kivasti futiskortteja ensinnäkin. Tsekataas, joo. Eli sieltä löytyy, on se melkone, 197 rated tiimi, kun tuossa puhuttiin äsken squad ratingista, taitaa olla vissiin sama. Muistaakseni mullakin on 197. Eli sieltä löytyy Neymarit ja Onsigned Maximinit. Mä voisin ottaa tästä suoraan useammankin kortti itselle klubiin. Pogba ei ole vielä upattu.
Sehän, tai siis Juve pelasi Rooman kanssa tasapeli, eli tästäkin tulee sitten 97. Varmasti oikein hauska lappu. Semmoinen heikko kohta tässä on kyllä, että stamina vaan 87. On mun mielestä aika pettymys. Mutta joo, kivan näköistä remmiä joka tapauksessa ja 28 plus pikkiä. Mitä veikkaatte, kuinka monta walkouttia me saadaan täältä? Tavoitteena olisi katsotaan saataisiko vaikka joka toisesta walkoutti. Vähän toimii nyt hitaasti, mutta ei ollenkaan hassumpi aloitus. David Alaballa mennään. Ja siitä sitten lähteekin. Miten FIFA-kreatorit alkaa otsikoida seuraavan FIFA Food Draftit? Ei löydy satakemiä. Sitä on itsekin miettinyt. En tiedä vielä. Ja sieltä Ali pistää myös euron. Kiitos, kiitos. Ei oo. Mitä mun piti sanoa? Ei oo. En mä tiedä. Unohdin jo. Come on. Vitsit, kun tää toimii välillä nää SharePlayt vähän ikävä hitaasti. Tässäkin on yksi työmaa avata 20 pikkiä. Voidaan vaikka skippailla. Noni, sieltä tuli eka Shapeshifters. Arnautovic 92. Nice, nice. Milloin Tande hankkii PS5? Sitä sun pitää kysyä Tandelta. Sen verran mä tiedän, että kyllä silloin suunnitelmissa ainakin hankkia se, mutta mä en tiedä. Mä en tiedä kuinka hyvin PS5 saa vieläkään ostettua. Onks niitä niinku saatavilla, koska mun mielestä ainakin viimeksi se oli Tandella ongelmana. Et ei oo saanut tilattua mistään. Jos joku tietää paremmin PS5:n tilanteen. Hei, Paiet! Mikä olisiko sen parempi striimin melkein aloitus? On tässä nyt 13 minaa, 12 minaa mennyt, mutta kumminkin. Kun saada heti ekalla katsojan käyttäjällä Tots Paiet, joka ei ole edes duplicate, joten tämä kelpaa. Ja sitten vielä seuraava sarja. Muutama Totsi, muutama Shapeshifters tullut toistaiseksi. Ja Niiloki pistää sieltä pari euron donaten. Kiitos, kiitos. Ja Thomas Mülleriä sieltä pärähtää niin ikään. Näytä jossain vaiheessa rollentehot. Ehkä, jos mä meen vielä tästä kohta omalle käyttäjälle, niin voin näyttää. Eipä niissä tehoissa mitään niin kovin kummallista ole. Mä otan tosta Firmino, vaikka se onkin duplicate, niin kuitenkin varmaan hyödyllisin noista, kun muut oli 82. Ja Romarinho sieltä, niin kun on prassiskillailija, eikö ollutkin? Ai niin, mä etikä aina muistaa, että täällä on viiden tähän skillit, mutta eihän tällä ei oo. Tänä päivänä joka toisella pelaajalla on viiden tähän skillit, kun tulee kaikki spessukortteja, mutta Romariniolla niitä skillejä ei kuitenkaan ole. Ja Iiro pistää sieltä 499 ja Epin HD on ollut jäsenenä 9 kuukauden ajan. Iltaa Nultille, iltaa myös Epinille, tai se ei varmaan oo sun nimi, mutta iltaa kuitenkin ja kiitokset kanavan tukemisesta. Iiro pisti sieltä tosissaan 499, keep it up. Kiitoksia Iiro, venatkaa. 20 minuuttia niin Pogba uppaa. Meinatko, että se uppaa tasan kasilta vai? Voipi olla, voipi olla. Vielä kun osaisin kirjoittaa, niin se olisi oikein suotavaa. Noin, siellä on nyt Iiro. Ja Rasmus Korhonen pistää sieltä pari euroa ja Snipix on kuningas. Snipixiksi en itse tunnista, mutta kiitoksia, kiitoksia kuitenkin donauksesta. Ja sieltä, kato, Rocket, miten nyt sanotankoon. Milloin paras Barcelona-tiimi? En osaa sanoa vielä. Ja päätetään tämän käyttäjän nämä playerpikit Haidaraan. Eli kukas se oli? Rasmus oli uusin donaaja. Kiitoksia Limalle näistä pikeistä. Eli tässä 2082 plus pikin saldo. Mun mielestä ihan hyvä. Ei mitään crazy hyvää korttia toki tässä vaiheessa peliä, mutta ihan kivasti totseja ja Shapeshifters-kortteja. Eli ihan ok. Ikonipikki, noni. Kiinnostaa ehdottomasti ja stats revealinä pyydetään. Eli tosissaan, jos teillä on paketteja ja haluatte, että mä avaan niitä, niin tsekatkaa videon kuvauksesta ohjeet ja pistäkää vaan invitea tulemaan. Siellä on jengi pyytänyt, että hyväksyisin kaveripyynnöt, niin joo, mä voisin kohta hyväksyä uudet, jos siellä on tullut. Aloitti näytön jakamisen. Pystytkö Lukas pistämään invitein sille, että mä pystyn ohjaamaan, koska vähän vaikea tehdä stats revealia, jos sä ohjaat sitä.
Venatkaa sekka. Noin. No niin, sieltä tuli. Sieltä tuli nyt oikeanlainen invaitti, käydäänpä tsekkaamassa. Josko sieltä saatais kivaa ikonipikkiä. No niin, otetaan eka toi ikonipikki ja sit vasta tiimiarvostelu. Näinhän päin se kuuluu mennä. Eli siinä on toi Brasilia, Ranska, Hollanti Icon Moments pikki. Tästä nyt otetaan joku niistä parhaista. Ekana parit 82 pikit lämmittelyksi Dinje ja sitten seuraava. Oliks tää 86 Balotelli Suores? Hei. Team of the Season Suores, ei hassumpaa. Mä otan jonkun näköisen äänestyksen tohon Icon pikkiin. Sanotaan vaikka, että mitäs toi Icon pikki maksaa? Venatkaa, mä katon nopee. Se on 397 tonnia. Eli mä pistän vaikka, te näette kohta. No niin, eli mä pistin tonne, että tuleeko plus 500 tonnin ikonia. Se olisi nimittäin voitto. Ja Jouko pistää sieltä Euro 99 myöskin. Ja näitkö eilen Liverpool Bournemouth 9-0? No en mä itse peliä nähnyt, mutta tuloksesta on kyllä varsin tietoinen. Liverpool pikkasen murjo. Murjo sen Manu-pelin jälkeen, kun ei Manua vastaan sujunut ihan samaan tahtiin. Ja onneksi ei sujunut. Ei mulla sinänsä mitään väliä ollut, että kumpi voitti muuta kuin, että se mun Eriksen sai sen takia upin. Eli sieltä enemmistö on pistänyt, että tulee plus 500 tonnin ikonia. Venatkaa, mulla piti täällä jossain olla. Tossa on kuva tielle. Stats revealinä tosissaan. Taas ainoastaan, oottakaa mä näytän teille. Ainoastaan jakajan käytettävissä oleva ominaisuus. Sit kun toi poistuu, niin... Rob Chorkin. Okei, meniks mulla joku donate ohi? Kato, Rob Chor pisti pari euroa. Kiitoksia. Paras Icon-tiimi olisi ihan hyvä video. Joo, varmaan jotain sen tyylistä on tulossa RTGlle. Sori, kun mä en huomannut, mutta mä tossa katoin paria muuta juttua. Noni, nyt lähtee. Tosta kuvatielle ensimmäisen RTG-jakson kuva saa palvella tänään. Ja napataan täältä sit toivottavasti joku huippuikoni, jos vaan suinkin mahdollista. Nyt se saattaa olla oikeassa kohdassa. Joo, siinä on ensimmäinen, eli 7-3 physical. Muistakaa, tässä on vaan Brasilia, Ranska ja Hollanti ikonit mahdollisia. Olisiko ollut 9-3 plussa se takuu? Ei ole se on hyökkäyspään pelaaja, se on hyvä. Yleensä ne on niitä kalliimpia. Toivottavasti on joku huippu, nyt jotain mega driblingiä. Oi, 9-7, come on, 99 in-game dribbling ja 98 ball control. Karincha pistää chatti. Voi hyvinkin olla, joo. Karinchalla on ainakin jäätävä hyvä passing. Eli onko tässä moments Karincha heti ekana? Ei paha varmaan. En tiedä mitä Karincha myy, mutta ei se nyt ihan ilmanen voi olla ainakaan. 95 prassi laituri. Ei se prassi ikoni mitä sä nyt ekana tietenkään haluat, mutta toi oli vasta ensimmäinen, niin en valittaisi. Seuraava. No sit pistettiin vähän kovempaa physical statsia. 93. Ja 93 kaikki muut in-gameiskin paitsi 94 aggression. Okei. Onks tää kanttona? Koska se ei oo puolustaja. Ja tosi kovat noi physical statsit. Kanttonalta tää ainakin näyttää. Mä veikkaisin, että joo, tää on kanttona vissiinkin. No niin, sieltä ranskalaista hyökkääjää ja prassihyökkääjää. Seuraavasta sit joku Pele tai R9 tai vastaava olisi nättiä. Tuosta. 81 physical. Kaikki hyökkääjä kautta laitureita tähän mennessä, että onnetonta defending statsia. Kanttona yleinen näistä, joo, en mä sitä epäile. 93 dribbling, 85 passing ja 96 R9, onko? Onko? Chatti pistää R9. Eihän R9 on vaan 93 driblingiä.
Hetkinen. Mä en ole nyt varma. Nostetaan vähän täältä. Andri. Thierry Andri. Mä kelasin, että kyllä R9 on saleja parempi triplin kuin 9-3. Okei. Toinen ranskalaishyökkääjä Cantonan kanssa. Kukakohan näistä mahtaa olla kallein tähän mennessä? Mä en oo hirveästi ikonejen hintaa tsekannut, paitsi muutamaa semmoista, mitä voisi haluta, R9 ja pelejä ja näin poispäin. Viimistä viedään. Eli siitä lähtee 83 Physical. Ja sekin on joku hyökkäyspään pelaaja. En hirveästi fiilaa kyllä dribbling statsia. Siellä on 97 reactions, mut. Hetkinen. Tää on joku roskaikoni. Tulee mieleen just joku Van Basten tai vastaava. Van Nistelrooy, no joku Van kuitenkin. Siis kaikki nää on legendaarisia pelaajia, mut ei nää niinku Fifassa oo sitä kuuluisaa metaa. No, tuliko sieltä yli puolen millin ikonia? Mäpä katon tosta Footbinista, oottakaa, voiks mä vaihtaa ton skenen. Nyt te näette. Noni, katsotaan ihan nopeeta tosta, että venotkaa, pitää pistää ikoniliiga. Eli siellä oli Karincha, Cantona, Andri. Niin Karincha, okei, on se yli puoli milliä. Sitten toi Andri, koska Cantona on 358, Andri on sit tokalla sivulla vissiin. 589, eli Andri on noista arvokkain, koska Van Nistelrooyta mä en edes katso. Se on kumminkin halpaa kuin saippua. Päätä ihan kenet haluat, kenet mä ottaisin, niin ehkä Thierry Andri, kuitenkin Arsenal. Andrin tai Karincha ottaisin itse salee, mut en mä tiedä. Ei ollut se kaikista paras mahdollinen, mutta ihan ok ikoneja kuitenkin. Katsotaan, jos se nopeasti valitsee ton. Voidaan melkein vaihtaa käyttäjää. Tässä meni sen verran aikaa. Kiitoksia joka tapauksessa Icon Pickistä. Lukasin. Ai niin, pitikö mun ottaa... Mun piti ottaa Lukasin tiimiarvostelu. Hei Lukas, jos sä pistät vielä uuden invitein, me voidaan ottaa se tiimiarvostelu, kun mä sitä lupasin. Otetaan tässä välissä kuitenkin Sushi Pastan Icon Picki. Tehän tää vähän nopeampaa sitten. Tuossa äskeisessä meni sen verran aikaa. Siellä on varmaan jonossa muutama muukin, joka haluaisi teidän paketteja avata. No niin, sieltä tuli invaitti. Yes, siellä ollaan. Niin ja hei, muuten, ennen kuin avataan tää Icon Picki, niin muista painaa ne tykkäykset pohjaa, tai tykkäykset. Siis saadaanko tähän videon striimiin 300 tykkäystä seuraavan minuutin aikana? Pakko niitä tykkäyksiä välillä kerjää. Nyt otetaan tää silleen, että mä vaan liuutan tota kuvaa oikealta vasemmalle, et ei mitään stats revealia, mutta vähän pitää olla kuitenkin ekstra jännitystä. Käy nopeasti saunassa. Ei muuta karpo kuin hyviä saunahetkiä. Itellä on Shapeshifters-rolleja Chinola tiimissä. Itelläkin paitsi Chinolaa ei. Hei, 300 tykkäystä meni rikki niin, että heilahti. Kiitoksia. Ja sit tsekataan, mitä täältä Icon Pickistä löytyy. Ehkä se huonoin, tai ainakin yksi huonoimmista prassiikoneista, mitä tosta voi tulla, Rivaldo. Ei jatkoa. Seuraava on sit varmasti joku parempi. Ei se hirveesti huonompika voi olla. Hei! Ruud Gullit! Se on V! Se on edelleen joku... Mitä se oli? Viimeis kun tsekkasi 1.8 milliä. Kelpaa! Ja just lateksi kysyi chatissa, että onko Gullit toiminut, kun itekin on tekemässä sitä SBC:tä. Kyllä mä tykkään. Alku ei ollut ehkä ihan niin hyvä, mutta on koko ajan mennyt parempaan suuntaan. Ja se on jo V tästä pikistä, mutta vielä voi tulla parempaakin. 2 jäljellä. Okei, se Cantona, mikä me saatiin viimekskin. Ja viimeinen tehdäänpi tälleen päin.
Eli ylöspäin kuvaa siellä on 91 passing 88 physical. Keksiikö joku jo tosta? Tuosta? Aha, jakaja ei ole pelinäärässä. Otetaan toi kuva tieltä pois. Katsotaan sit, kun jakaja tulee takaisin ja pikkaa se hulitin taiton seuraavan. Mutta tässä me venaillaan. Ja se oli Kuuman. Legendaarinen hollantilaistoppari. Eiköhän se ole aika selkeä tässä kuitenkin tuo hulitin valitset, joten onnittelut siitä. Mä voin tosta nopea tsekkaa, että paljonko toi hulit maksaa. Se olisi näkynyt kyllä toski varmaan, mutta no joo, edelleen 1.695. Seuraavaksi halvin 1.78. Tossa olisi aika hyvä diilikin itse asiassa. Se oli WC Icon pikki kyllä. Ja Ren Chillin ollut jäsenenä jo 10 kuukauden ajan. Kiitoksia ja iltoja. Iltoja sinnekin myös. Patsio itselle tosta. Tää oli sellainen pikki, mistä ei voi patsioa tulla. Sä varmaan sekoitit siihen 93 plus moments, mutta toi oli se, missä oli ne Italia. Nyt mä menin itse sekaisin Hollanti, Brasilia ja Ranska vaan maina. Katsotaan nopea noi kaveripyynnöt, kun te ootte niitä odottanut, että mä hyväksyn, niin voidaan tästä hyväksyä pikkuhiljaa. Dyn, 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 dyn. Ja niitä on muutama tullut taas. Noin. Siitä hyväksytty. Kaikki tämän päivä. Siinä tuli vielä kaapeli, jolla on itse Murray profiilikuvana, niin pakko hyväksyä. Katsotaan sit, mikä otetaan seuraavaksi. 86 plus, otetaan vaikka tommonen tosta. Kun ei ettees testannut hulittia kärjessä. Totta kai mä voin vieläkin testata, mutta en mä vaan ainakaan toistaiseksi ole nähnyt oikein pointtia. Sinänsä, kun mulla on kärjessä ollut 99 rolle, niin ehkä se hulit on kuitenkin parempi siellä keskikentällä. Mut ehkä mä joskus testaa. Eihän se vielä ole myöhäistä. Onko Rashford toiminut? Se on ihan ok, mutta se ei ole tällä hetkellä mun tiimissä. Tämän päivän RTG-jaksosta näkyy, että kenellä me se korvattiin, jos kiinnostaa. Jos et ole vielä tsekannut. Tosta 86 plus pikki ja Lafont vai Müller. Otetaan Lafont, se on niin OP-veska. Että saat siitä kovan. Sit Shapeshifters pikki tuosta. Tyn tyn tyn. Okei, mennään vaan ratingilla. Ei näistä kukaan ole arvokas, niin Ljungberg on parasta fotteria ja sitten 1/4 futispatchi 1/2/3. Eli tässä on aika paljon pelaajia, mitä tuolta voi tulla. En odottaisi hirveän hyvää. Otetaan silti kuvatielle ja nostetaan pikkuhiljaa ylhäältä alaspäin sille, että jos näkyy edes yhtä sillasta mielenkiintoista korttia, niin sitten voidaan tsekata. Okei, siellä on shapeshiftersia, totsia, kaiken näköistä. Ottakaapa siitä. Marquinhosin totsi sieltä löytyy. Se on edelleen solidi toppari, niin otetaan se tosta noin. Semmoset muutama pikki, ja tää kaveri pyysi myös tiimiarvostelun, nyt kun mä muistan, olen surkea klubin nimi. No, surkea tai ei, niin sieltä löytyy päteviä kortteja Rüdiger, ja ylipäätään tää rellukolmikko alakerrassa Rüdiger Militao Courtois toimii. Kivan näköinen remmi mun mielestä ainakin. Jotain vähän erilaistakin, ei ole se kaikista yleisin pelaajamateriaali kuitenkaan. Mä tykkään tästä tiimistä. Ei silleen mitään valitettavaa. Mitkä se on Sonaldon tehot? 1 peli, 1+1. No se oli aika selkeä. Ois champsirevut. No otetaan champsirevutkin. Tokihan me niitäkin voidaan ottaa. Eli jos te päättelette parhaillaan, ei voitu ladata. Okei. Ei sit välttämättä otetakaan. Mut niin, jos teillä on champsirevuja, oli Lsillä, mulla oli hulit. Yksi tiimi enää tekemät. Ei! Tää kaveri, jolle me saatiin hulit. Ei. Oh no. Miksi just... Tätä se on. Totta kai, kun sä teet hulittia, niin...
mä oon pahoillani. Tai no, en mä tiedä mitä muutakaan mä voisin, voisin tehdä. Otetaan tosta yksi 85x10 sitten, fine. Oikeastaan ehkä enemmän 85x10 olisi fiksua ottaa 8 jälkeen, koska sitten me voitais kierrättää lisää niitä. Jos teille on ok, että mä kierrätän silleen suht järkevästi teidän klubista, jos mahdollista. Silleen, että voitais ottaa 3 kappaletta. Ei nyt oikeesti, Elmo, älä viitti. Mä jo luulin, että Elmo oli oppinut pelaamaan, mutta eipä se ollutkaan niin. Koht tulee 8 kontentti, jep jep. En mä tiedä, tuleeko mitään kovin erityistä, mutta tuleepahan kuitenkin. Onko mulla FIFA 23? Ei oo, mutta mulla on kyllä FIFA 23 beta. Tai siis sitä on päässyt jo pelaamaan. Niin kuin joku kysyi, että miten mulla on niin betaa, mä oon pelannut, ei mulla vielä FIFA 23. Iltaa Tepolle. Noni, pelataan jakajana. Siellä on 100 coinsia. En tiedä kuinka uusi klubi, tai siis niin kuin missä kuussa, mutta ainakin tämän vuoden klubi, kenties tai joku kakkoskäyttäjä, 85 plus X5, eihän näitä ole ollut hetkeen asti tuota tehtävissä. No, anyway, otetaan ne auki, 84 plus pikki kumminkin ensimmäisenä, ja sieltä Diabin totsi. Dyn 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 dyn. 85x5 saa niistä warm-up challengeista. Aivan. Minä kun en ole mikään objective grindaja, niin kuin varmaan hyvin tiedätte, niin mä en ole ikinä niistä niin perillä. Vaikka varmaan siitä olisi apua, että niitäkin. Okei, mua ei vaan niinku kiinnosta. Siis, että jotkut objektiivet tulee tehtyä silleen checkällä. Mä nyt discardaan. Voit ottaa sitten vaikka Quicksell Recoverylla noi talteen. Mutta en mä tiedä, mitä muuta mä tekisin tolle Rodrille, että päästään eteenpäin. Ja sitten 85x10. Tää on ilmeisesti aika tuore käyttäjä, joten ehkä tänne semmonen vähän heikompi kiuppi. Esim. Pedri voi olla tarpeellinen, en tiedä. Mutta ainakin se on ihan pätevä keskikenttä. Tots Pedri, otetaan vastaan ehdottomasti. Ja sieltä sitten aika paljon kultakortteja. Mä en tykkää tästä patchista, mikä nyt on paketeissa. Se on ihan selvä juttu. Otetaan vielä yksi käyttäjä ennen 8 kontenttia. Kato tos. 85x10. Joo, tuolla on vissiin samat setit kuin mitä tuolla äskeiselläkin käyttäjällä, mutta se kelpaa. Jos Miksu on nopeasti paikalla, niin päästään ne avaan tosta alta vielä. No niin, sieltä tuli näytön jakaminen, eli tää kaveri itse avaa ne. Hetkinen. Pistää varmaan vielä uudestaan. Noin. Onko 197 squad rating hyvä? No mun mielestä squad ratingille ei ole niin paljon väliä, mutta on se ihan hyvä kai. Itellä taitaa olla tismalleen sama. 198 on hyvinkin niin kuin mahdollinen tässä vaiheessa peliä. Ja varmaan mäkin saisin sen parilla muutoksella, vaikka ostamalla tyyliin jotain apetipelejä tekemällä 198 tai 99 SPC, jotain pientä hienosäätöä, mutta en mä tähtää mihinkään korkeaseen ratingiin. Shapeshifters pikki. Otetaan nyt Kukurella, kun sulla on noin muut tossa valmiina. Vaikka Kukurella ei olekaan niin hyvää fodderia, mutta sit päästään storeen, niin ei tarvitse säätää tai discardaa mitään turhaa. Ja sitten 85x10. Mihin me nää duplicated sit heitetään? Sepä se. Brochovic sieltä niin. Sain Marcelon Shapeshifters 85x5, onko hyvä? On. Mulle kelpais. Minä on vähän kade. Katotaan, onks täällä tehty kaikki 85x10. Mä en nimittäin tiedä, mitä mä teen noille sit, jos ne on tehty. Tässä on se pieni ongelma noiden 85x10 kaa, kun mä avaan teidän käyttäjillä.
Ne on varmaan tehty tämän päivän osalta jo. Ne tulee ihan just uusiksi. Mä en ota tällä käyttäjällä enempää. Sä voit tehdä noilla mitä haluat, mutta kun kello on jo 19.59, niin mä nyt miksu poistun sun käyttäjältä. Mennään omalle käyttäjälle ja tsekataan kohta kasin kontsa. Ja sit varmaan lisää paketteja. Ehkä draftiakin voitais tähän johonkin väliin tehdä. Ja näin poispäin. Ootko matkustellut kesällä muualla kuin Barcelonassa? En muualla missään ulkomailla, mutta tässä syksyllä on nyt parikin reissua liittyen FIFA 23. Mä en enempää kerro, että koska, missä, miksi, mutta voin sanoa, että ihan mielenkiintoisia reissuja on tulossa kuitenkin. Mikä tätä täällä tapahtuu? Mä menin mun omalle käyttäjälle, en tiedä mikä skriini toi oli. Pitikö siinä olla se latausskriini? No, anyway, kello on tasan 8, katsotaan sunnuntai-illan kontsa. Onko tänne tullut jotain mielenkiintoista, tai onko tänne ylipäätään tullut yhtään mitään muuta kuin uusi sarja, totta kai 8-5-10, edelleen 3 kertaa, huomenna saattaa tulla 4 kertaa ehkä nää tehtäviksi päivässä, tai rajattomasti, tai sit vaan 3, en tiedä mikä se plääni on, mutta hei, Renato Sanchez, nyt se tuli. Tästä puhuttiin paljon, mutta nyt se sitten sieltä tuli. 5 tähden skillit, 4 tähden weak footti. Renaton on kyllä pakko saada joka vuosi vähintään 1, mielellään 2 tämmöistä ei-pelillisiin ottaisiin. No on tää periaatteessa pelillisottaisiin moments Renato. Muistellaan vähän Renaton vanhoja tähtihetkiä. Ja totta kai kun PSG:hen siirtyi, niin onhan tää nyt kova lappu. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Ja Renato vielä yleisesti FIFAs ollut tosi OP ja näillä statseilla ja vaatii vaan 2 tiimiä, 87 ja 88. 88 tai yli vähintään 2 pelaajia ja tässäkin on. Eihän tää vaadi paljon mitään. Tässä vaiheessa ei niinku juuri mitään. Miksei Nainggolan Gang, se on hyvä kysymys. Defending jäi uupumaan. Joo, kyllä tää näyttää semmoiselta kortilta. Mä en tiedä, tarviiks mä tätä varsinaisesti, mutta ehkä tää on kuitenkin fiksua tehdä. Koska vaan 2 tiimiä, niin tosissaan aika helppo. Ei varmaan tullut muuta kovin erityistä, olettaisin näin. Joo, noi niinku nähtiinkin. Yes. No mut hei, saatiin taas yksi kiva Moments SBC. Veikkaan, että tän aika moni tulee tekemään ja et tarvii enää keskikenttiä, kun sulla on jo parha. No vähän se on fiilis, että ei ole fiilistä koko ajan vaan tehdä lisää. Lisää kaiken maailman keskikenttiä. Hei, chatti, mitä ootte mieltä? Pitäisikö tähän väliin tehdä 1 drafti? Sille tehtäis se nyt. Sitten avattais vähän lisää 8-5-10 ja vastaavia. Ja sit varmaan pelattaisikin draftia. Ei ihan koko aikaa jaksa nimittäin avata päkkäjäkään. Mutta kyllä me vielä avataan pakettejakin. Mutta tehdään nyt 1 drafti. Sitten sen jälkeen, kun tämä on tehty, sit pakkoja siinä välissä. Ei mennä vielä peliin tällä draftilla. Mutta sieltä Ilari kysyy, että mikä on mun käyttäjätunnus. Niin kaikki löytyy videon kuvauksesta, kaikki olennaiset infot. Mut joo, drafti for Mation, aika nihkeet valinnat, 442 holding. Parempi olisi se ihan standardi 442 mun mielestä. Mä otan silti varmaan tämän. En mä oikein tiedä tästäkään. Mennään tuolla holdingilla ja sit kapteeniksi. Ei, mä haluan jotain parempaa. Mä haluan jotain parempaa tässä vaiheessa FIFAa kuin perus Pogban tai Sony. Tai siis on ne spessukortteja, mutta siis sille aika basic lappuja. Nareilla olisi pace, mutta se on tuolta kakkos-Bundesliigasta aika vaikea linkata. Otetaan vaikka Pogba. Pelaa FIFA 23 betaa, ei sitä saa pelata striimissä. Marcelo sieltä, niin siinä on huippukortti. Siinä on kortti, jos tämä tykkää. Se toimii melkein missä vaan. Siitä sitten Joao Felixiä. Benzemassa olisi kiva linkki Marcelo. Viime draftissa me taidettiin dominoida itse asiassa Benzemalla, mutta Nyt otetaan Felixin totsia, nopea kortti, huippudriplaaja. Tässä on jo hyvä hyökkäyskaksikko, Marcelo Felix toimii. Oikeelle Diaby Napri, pari Bundesliga-vaihtoehtoa. Diabissa saatais Pogba-linkki.
en tiedä haluanko Pogbaa pitää, mutta sitten jos tulisi vaikka Frimpong RB:ksi, se voisi toimia. Sitten taas Rafan saisi linkattua Felixiin. Ei sekä huonoin shoutti. Mutta siellä on taas juti vauhdissa chatin puolella. Pieni uhmaikä päällä, ei voi mitään. Mä otan ton diabin tosta kumminkin. Saadaan se Pogba-linkki. Ei tuu kuitenkaan tänne sitä Frimpongia. Eikä tuu hirveesti muutakaan. Florenzi Atal. Niin vanhoja kortteja, että ei jaksaisi oikein kiinnostaa. Signings ja wildcardsia ja kumppaneita. Mä nyt otan vaikka Florenzi. Ei mitään hajua, mitä mä sillä teen, mutta en mä varmaan tee mitään sillä. Sucekki, hyvä physical ja defending nyt ainakin. Voi olla, että sille on käyttöä. Rodriguez La Ligaa. En mä halua näistä mitään, mutta mä nyt otan Sucekin. Ja sitten vasemmalle. Hei, Carrasco, siinä saadaan hyvä Felix-linkki. Tää on ihan ok laituri kumminkin. Kyllä tällä voi pelailla. Mitä oot päkännyt? No parhaana me saatiin toi Moments Hulit tässä striimissä toistaiseksi. Mutta otetaan tosissaan sit, kun tää drafti on tehty, niin lisää päkkäjä. Nyt joku kunnon LB tuli, mutta mites noi linkit? Mendes kiinnostais kyllä ottaa, mutta meillä ei oo vielä PSG:tä kautta Ranskan liigaa ylipäätään. Sitten taas Cancelo olisi helppo. Cancelosta voi tulla parempikin kortti, niin mitä on chatti mieltä? Pitäisikö ehkä pikkusen riskeerata ja ottaa tosta toi Nuno Mendes ja koittaa rakentaa? Otetaan Nuno siellä ekana pisti Jamtcherin Nunoni. Niin otetaan se Hunter Kemp-stylella vieläpä, niin vetokin lähtee. Tästä nyt Marquinhosin totsi. Ei, mutta kaksi PSG:n topparia. Otetaan varmaan OTV Ramos tästä ja bildataan koko toi PSG-alakerta. Kohta Marquinhosin parempi kortti tai se Kimpemben tšämppärikortti, sit Hakimi, Donnarumma tai Navas ja toimii. Eli Ramosin OTV tosta, nyt se Marquinhos. Joku spessukortti Marquinhosista. Alaba. Halutaanko me nyt Alabaakin vielä sotkea tähän? En kyllä tiedä kans sitten. Periaatteessa voisi kyllä swappaa Mendesi oikeellekin ja Ramosin. Sitten Alaba LCB, sitten La Liga LB ja jotain, mutta se menee vähän vaikeaksi. Ogbonnassa me saatais Sucek-linkki ja Florenzi-linkki. Niin en oo kyllä varma tosta. Tee full baby icon tiimi. En mä noista baby iconeista nyt oikein tiiä. Chatti pistää Alabaa, mutta sit se menee kyllä kemistrin puolesta tosi vaikeaksi. Todennäköisesti. Ogbonnalla se olisi suoraan 7-1, muokkaamatta mitään. Alaballa 6-5. Ja Terohan pistää sieltä 2 euroa ja aika cheeky kaveri. Viestiksi Tero Suominen donated 500 euroa. Ei se ihan 500 euroa ollut, mutta Tero, kiitoksia joka tapauksessa. Mä nyt otan ton Ogbonna. Mä oon tylsä. Tiedetään. Mutta sillä me mennään. Pistetään Tero tonne donaajaksi, uusimmaksi. Jos noita vaihtaa, se ei vaikuta vielä kemistriin. En mä tiedä, oliko toi Ogbonna aika kovin fiksu veto. Katsotaan, Veskaksi. Alisonin totsi. Sitä näkee niin harvoin, että kyllä sen melkein nyt haluaa tosta pikata. Juu, tuosta noin. Avauksen jälkeen rating on hyvä, kemistri vähän niin ja näin. Eikä tännekään kyllä sitä Marquinhosia tuu, mutta Nelson Semedon, ihan basic kultakortti. Ibanez linkkais. Kattokaa, Ibanezilla me saadaan sama kemistri ja Florenzi Fulham. Ei Florenzi ei ole ollut enää hetkeen Roomassakaan. Mitä mä säädän? Arnautovic, siinä olisi jotain erilaista topparia vähintäänkin. Kukas me haluttais täältä? Upamecano, Tellesit, Bravot. Ei oikein kukaan näistä niin inspiroi. Telles voisi auttaa jossain skenaariossa. Mä otan Tellesi vähän varmuuden vuoksi nyt keskikentälle. Kyllä tää Hazard pitää poimia. Ei sitä voi tohon jättää vaan, kun noin hyvää pelaajaa tarjoaa. Verratti olisi PSG:tä toki.
nostaisi Ramosin Fulkemille, mutta totta kai mä haluan 96 Hazardin. Se olisi tossa plus kolmonen, mutta ei ole ainakaan vielä vörtti. Ei kannata tuhlata Hazardia tolla kemistrillä. Ja sitten Philipsin City-korttia. Nice, nice. Ei nyt niin nice kuitenkaan. Otetaan tosta Palhinja tai sit Jeremy. Ei, sori. Jeremy oli R, mä ei sitä. Palhinja, se saa ton Portugalilinkin Felixiin. Ei se silti nosta. Ei kun niin sit... Ei tässä on nyt järkeä, sori hei, tyhmiä valintoja, mutta onneksi drafti vähän jeesaa Moments Dinjolla, se toki tiputtaa Felixia, mutta on silti plus kakkonen ja nostaa Suchekin seiskalle ja Suchek kuitenkin seiskalla, niin on ihan peluutuskelpoinen. Olisi kannattanut ottaa Alaba, Ofkem CD ja Marcelo linkki. Totta, totta, sekin olisi voinut toimia hyvinkin, mutta katsokaapa tätä, ootteko nähnyt ikinä parempaa pelaaja vaihtoehtoja. Delaney siitä, Carvajal. Otetaan Delaney, huikea CDM, oli Fifan alussa. Toinen veska, meillä on Alisson ykkösveska, niin tällä ei ole niin paljon väliä, mutta tervetuloa Neto-tiimiin. Meillä on edelleen vaan 80 kemistä, se on ihan säälittävä. Joskin näistä kukaan ei ole mitenkään älyttömän huonolla kemistrillä. Ja kato, Allu saapunut paikalle. Iltaa iltaa, ja joo, toki noita voi nyt swapata myöskin. Aiemmin se oli fiksumpi tollepäin, kun oli Carrasco, mutta ei tietenkään enää. Sitten vielä reservit, no tuleehan sieltä se Cancelonkin totsi. Totta kai. Tarvittais nyt Diasin toi, mielellään toty tai totsi. Saatais se RCB ja sit Cancelo RB uhraamatta kemistriä. Tai itse asiassa se nostais kemiä. Toki Cancelo vaihtopelaajanakin on hyvä, mutta mieluiten silti avaukseen sen pistäis. Mietitään. Toi kemi on vieläkin kyllä niin huono. 4 valintaa enää. Tosta Dembele. No Dembele, en mä tiedä onko siitä niin paljon hyötyä. Eipä näistä muistaka. Otetaan Dembele sitten. Joo, se on vaan miinusta toistaiseksi. Siinä on toki La Liga-linkki, että voi olla, että se auttaa jossain vaiheessa. Penkillä meillä on hyvää tavaraa. Cancelo, Hazard varsinkin. Tosi kovan luokan pelaaja. Carrascokin ihan jees. Et kyllä tästä ihan kunnon tiimi tulee. En mä sitä epäile. Riyad Mahrez sieltä. No se menee samalla tavalla tonne oikealle kuin Diaby. Azpilicueta, joo, ei välttistä. Ei noilla statseilla. Kauanko striimaat? En tiedä vielä. Tässä on nyt menty se 48 minuuttia, niin fiiliksen mukaan. Marcelo ja Felix päittäin. Ei niitä nyt enää kannata vaihtaa päittäin. Otetaan toi Mahrez tosta. Mahrez versus Diaby. Diabyl on se pace. Mä haluan koittaa Diabya. Ainakin niin kauan kuin se, paitsi että jos pistää Mahrez, me saadaan Cancelo. Onhan se parempi silleen kumminkin. Noi, 84 chemistry. Siellä City 2-kko oikealla. Siis ei tää paha sinänsä. En mä nyt tästä draftista mitenkään erityisen ylpeä oo. Telles olisi plus 5 topparina. Mä en tiedä, haluuks me sitä toppariksi, mutta toisaalta Sentinel Chemstyle boostaa kuitenkin defending ja physicalia. Ei tolla chemillä mitenkään täydellisesti. Mutta kuitenkin. Ehkä me mennään tälleen toistaiseksi, onko joku muu semmonen helppo muokkaus. Nyt se on kuitenkin jo 89 chemistry. Otetaan Diaby tonne. Noin. Ei paha, ei paha. Vaikka chemi onkin kaukana täydestä, mutta se nousee koko ajan. 2 huipputotsia. Kumpi me halutaan? Kevin. No se olisi kyllä tohon... Hetkinen. Pedri. Se saa Ramosin linkin, mutta se ei sinänsä auta vielä itsessään. Ja sitten taas, jos Pedrin ottaa, se tiputtaa Pogban kemiä. Ehkä KDB on parempi tähän tarkoitukseen ainakin. Mitä mieltä chatti? Ogbonna Ramosin tilalle. No joo, ehkä. Mä tavallaan haluaisin pelata Ramosilla. Mutta
Ehkä me otetaan Kevin. Joo, mennään sillä. Eli se on -1, mutta onhan se nyt parempi kuin Sutsek. Tai no toisaalta Sutsek on toki parempi puolustamaan, mutta kyllä mä nyt Kevinin tohon haluan. Paljonko se Okbonna nostaisi? Eihän se nosta yhtään, kuten sitä ehdotin, että se on vaan miinusta. Ei kiitos. Pidetään tolleen. Sutsek pääsee kuitenkin vaihtopenkille. Ei me tarvita vaihtoveskaa. Auttaako vielä viimeinen? Pedri kemistrin takia. Miten Pedri olisi ollut fiksumpi kemistrin takia? Se olisi vaan tiputtanut Pogban kemia. No, joka tapauksessa viimeistä viedään. Oispa tullut tänne vielä. Tai emme täysimättä tarvinnut, mutta Vinin totsi olisi ollut silti nättiä saada. Täällä olisi sitten... Eipä oikein mitään mielenkiintoista. Otetaan tosta valioliiga RB. Tällähän saisi kemia. +1, mikä onkin huima nousu. Mutta eiköhän se ole tässä tällä kertaa. Pelottaa kyllä toi Telles tossa topparina. Mutta katsotaan. Vaihda Pogba ja KDB ja sitten Hazard. Eli näin. Ja sitten tähän Hazard vai? En mä tiedä. En mä ehkä halua Hazardia kumminkaan CDM-ksi. No tää voi ajatella periaatteessa normi 4-4-2-senakin melkein. Että ei tää nyt olisi mikään katastrofi, mutta... Ennemmin säästele Hazardia vaihtopelaajana, pidän Pogban tossa. Näillä nyt ei ole sinänsä väliä, niin... Ennemmin varmaan Kevin Fulghamilla. Pogba mä kuitenkin subaan varmaan jossain vaiheessa. Ja tosta manageria. Solskjaer nostaa kivasti +5. Eli Kemin puolesta ei mitenkään paras, mutta mun mielestä kokonaisuutena ihan ok. Vai ihan in-game, vaan Hazard ja Marcelo. No joo, sitäkin mä mietin, mutta mä haluan koittaa alkuun Marceloa kärjessä, koska yleensä draftissa, kun on Marceloa käyttänyt kärjessä, se on ollut niin hyvä, että mä haluan ainakin hetken aikaa peluttaa sitä kärjessä, vaikka se toimiikin keskikentällä. Mä lupasin kuitenkin ottaa nyt, tää on tupla 9.3 muuten, niin lupasin ottaa teidän paketteja Duplicated Renatoon. Okei. Okay. Täytyy vähän miettiä, että miten me tehdään noitten 8-5-10 kaa. Silleen, jos ette tarkemmin ilmoita, mitä mä teen duplicateilla, että jos niitä ei voi discardaa, ja jos ne on kaikki tehty jo valmiiksi, niin... Siin voi mennä vähän miettimistä, mutta katsotaan. Tulisiko sieltä invaittia? No niin, ei, tää ei ollut se sama. Eikö se ollut Joo. MP-juusto. Ei se kyllä oikein maistu vieläkään. Paitsi tietyissä. No esimerkiksi pizzassa tai hampurilaisessa kyllä se menee, mutta en mä juustoa muuten ihan hirveästi kyllä tai kovin mielellään nauti. Otetaan tästä Oskudrafti. Siellä on 8520 ja 8510 ja kaiken näköistä settiä luvassa. Jos nyt vaan tulis noin invaitit perille, niin olis jees. Täälläkin me venaillaan. Musta tuntuu, että tää bugaa nyt taas vaihteeksi. Nää aina välillä bugaa joskus. Silloin kun mä... Noniin, no nyt se tuli sieltä. Voi olla, että siinä on pientä viivettä, en tiedä. Miksi sun päätiimissä on joku vitsin Loris? Laita sun päätiimiin Tots Alisson ja Van Dijk, niin saat paremman maalivahdin ja hyvän toppariin. No ensinnäkin mä tykkään tällä hetkellä nämä Lorisista kuin Alissonista ja Van Dijk, niin ei lähe oikein. Että Sorsan korva pistää sieltä pari euroa. Mitä Suomen kovin tykkäystä ja tilausta ja ruinaa? Ja eipä tässä mitään. Te parhaillaan paketteja availlaan.
jos vaan päästään storeen, eli 85x10, 20x85, no niin, siellä on aika paljon 85 plussaa ja ilmeisesti joku aikaisemminkin, eli siinä on vielä muutama pikki, 84 plussia tehty ja... Ja, Neuer. No sieltä kysyikin Hutti, että miksi se laittaisi Van Dijkin, kun on jo paremmat topparit. Mä veikkaan, että oli Liverpool-fani ja ei siinä mitään, mutta silloin kun Van Dijkia testasin, niin ei ollut kyllä mikään kaikista lemparein toppari. On sillä hyvät puolensa, kunnon autodefender, mutta. Vähän, oliko se kiihtyvyys, mikä oli heikohko. Kusi just ränkki ykkönen, 120 plus 3 minuuttia maaliin. Voin kuvitella fiiliksen ja en voi kuvitella fiilistä, koska tiukoissa paikoissa on kyllä hävinnytkin pelejä, mutta ei kyllä ole ränkki ykköstä lähelläkään ollut. Ootko lopettanut normikanavan videoiden tekemisen kokonaan vai? No ainakin toistaiseksi on, että en mä sano, etteikö sinne koskaan tulisi videoita, mutta... Ei ole ollut pitkään aikaan motia kuvata sinne yhtään mitään, niin sen takia sinne ei ole myöskään tullut. Iverbaneiga. Saataispa joku semmoinen oikeasti huippu näistä 85x10 tai vastaavista, nimittäin niin moni näistä sisältää ne tietyt pelaajat paketista toiseen. Mutta joku yksi Ronaldo tai vastaava olisi niin kuin nätti yllätys. Hipau Kurtuan totsia sieltä auki vaan. Joo, mitäs me näille duplicateille tehdään? Mä käyn nopeasti tsekkaa. Mä en hirveästi jaksaisi tässä striimissä noita SBC:tä tehdä muiden käyttäjille. Mä katson nopeasti, että onko siellä noita 85x10 vielä tehtävissä, nimittäin jos on, mä heitän ne sinne. Ei, tää tulee viemään liikaa aikaa tästä livestä melkeinpä. Mut tossa on kuitenkin. Voidaan periaatteessa tehdä sulle yksi 85x10. Mä teen teidän puolesta SBC:tä. En mä kyllä jaksa, tiedättekö? En mä jaksa tehdä toisten käyttäjillä. Tässä on nyt kaksi vaihtoehtoa. Joko mä avaan siihen asti teidän käyttäjillä, että tulee duplicateja, tai sit mä discardan ne duplicated ja mennään eteenpäin. Koska jos mä alan tässä kierrättämään jokaisen käyttäjällä, niin se yksinkertaisesti vie vaan liikaa aikaa, eikä se ole nautinnollista. Joten kun te pistätte noita pakettiinvaitteja, niin se on ehkä helpompaa, jos te kerrotte samaan aikaan, että voiko mä vaikka discardaa ne duplicated, tai vaihtoehtoisesti, lopetaks mä vaan siihen, jos tulee duplicateja. Mennään tonne noin, siellä on 93 plus Icon pikki. Muuten, onko siellä nyt mitään Icon-kontenttia tällä hetkellä just tehtävissä? Nehän meni nyt kasilta umpeen ne kaksi Icon-pikkiä, mutta tuliko sinne mitään uutta? Tehtäväksi. Jos joku viitsii katsoa, niin kertokaa ihmeessä. Esim. Hippoholt sieltä näköjään pistikin, että voi discardaa. Hyvä juttu, jos näin on, koska se nopeuttaa huomattavasti tätä striimiä, ettei siinä tarvi niin kuin joka kerta. Siellä on kuitenkin 93 plus Moments-pikki. Tehdäänpä niin, että otetaan se pikasella stats revealillä. Ei käytetä mitään miljoonaa vuotta siihen, mutta otetaan tollanen yksi nopea. Sinne tuli taas 93 plussa. Onko se vieläkin samoilla ehdoilla kuin aikaisempi? Meinaan se aikaisempi 93 plussa, niin vähän nihkeet ehdot tässä vaiheessa peliä. Voi discardaa, kun ei paljon kiinnosta. Joo, tehdään näin. Eli tossa on eka. Tää on sit ihan perus 93 plussa. Ei oo pelkästään Ranskaa, Brasiliaa, Hollantia. 96 defending. Okei, tää on joku niistä huippuluokan toppareista. Voiko jopa olla Maldini, vai onko se tyyliin Nesta tai joku muu? Baresi. Ei Baresi, jos ole näin vahva. Musta tuntuu, että on Nesta. Mä en oo varma. Ei se ainakaan Maldinia. Onko Nesta?
Ei kun Puyol tietysti. Mä mietin koko ajan vaan nyt italialaisia toppareita, en tiedä miksi. 82 physical, 42 defending, 95 dribbling. Okei, näyttää ihan okolta. Luis Figo, just silleen, että ei se huonoin ikoni hyökkääjä, mutta ei mikään kovin erityinen. Ja viimeinen, 90 physical. Kanttona se ei ole, silloin oli 93 physical. Nyt vaan koitan miettiä noita vahvoja hyökkäyspään ikoneja. Olisin toivonut parempaa dribblingiä. Okei, tää on joku kunnon targettihyökkääjä tai semmonen vahva kaveri, jolta veto lähtee. Wayne Rooney. No, eikö se aika hyvin tiivistetty. Voimaa löytyy ja aggressiivisuutta ja vetokin lähtee upeasti. Mutta ei ollut kyllä kovin kaksinen. Et ainakaan näillä kolmella tsekkaamatta, niin voin sanoa, että ei ole hirveästi arvoa. Kiitoksia kuitenkin, että saatiin avata. Hauskaahan noita on avata 93 plussia, vaikka vähän ehkä ylihintaisia onkin. Eli Hippo Holt pisti, että voi discardaa duplicateit ja tiimi. Ai mä discardaan tiiminkin. Ehkä se veidas tiimiarvostelua, mutta mitäpä jos mä ymmärrän tahallaan väärin ja pistän koko tiimin discardilla alas. Maldinilla on 98 defending, tämä selvä, vaikka mä en varmaan muistakka taas seuraavassa striimissä, mutta koitan muistaa. Pystyksä Hippo Holt pistää vielä semmoisen invitein, että minäkin pystyn ohjaamaan eikä pelkkää näytön jakoa. Se olisi kiva. Pahin asia, millä mua voi uhkailla, on, että Tanden puhelin soi, jos mä en avaa kaverin paketteja. Voi vitsit, kun se ärsyttäisi niin paljon, jos Tanden puhelin soisi. Niin kuin mitä mä voisin, tai mikä voiskaan olla pahempi uhkaus. Noniin, otetaan Hippo Holt kohta sun tiimi. Otetaan eka ne paketit. Niin mä koitan toimia, että eka paketit tai paketti vissiinkin. Vai tuleeko tästä vielä? Okei, siellä on vain yksi paketti. No, ei meistä tarvitse miettiä ylipäätään mitään discardaamista. Olisiko se hyvä? Aina se veska. Onko se Lafont? On. Okei, semmonen 85x10. Miksei mä heittän noita klubia? No, ihan sama. Lohjan mestarit, onko Rolle first owner, kuuluu kysymys. Kade. Ei voi muuta sanoa. En mä niin kade ole, kun multakin se tiimistä löytyy, mutta mä enemmän kadet, ei, en ookka, se olikin laina. On kivan näköinen tiimi. Yashin on mun mielestä yksi pelin parhaista veskoista ja kiva prassi, puolustus, Fit Valverde, Messit, Ramosit. Toimii, Ramosillakin kivat tehot. Tai no, riippuu missä sitä pelutat. Oikein hauskan näköinen remmi sieltä. Mitä siellä oli vielä Aasipista avanne klubi? Yes. Ja Solah ilmeisesti tekeillä. 85x10, 85x5 sekä 84 pikkiä. Voi discardaa duplicateit ja sit tiimi. Noni, sillä mennään. Ootko kattonut Tanden valioliiga Foodraft haasteen? Valitettavasti olen. En tiedä, olisiko se pitänyt jättää väliin. Siinä nimittäin en mä tiedä, mitä sanoa siitä gameplaystä tai totimessistä. Tietäjät tietää. Broidi saanut sen molemmille käyttäjille 99 rolleen. Miksei kaikilla voi olla tollaista tuuria. Siellä Mo Salah, Son ilmeisesti vielä joko hankkimatta tai sitten se on heitetty SBC:hen menee ja tiedä. Kivoja futislappuja. Aika perustiimi tässä vaiheessa, mutta kova sellainen. Ja niin sanotusti asiallinen klubin nimikin. Siitä 84 plus pikki eka. Noni, sieltä parit prassit, kuinkas muutenkaan. Paljon tunteja Fifassa all time. Ei mitään hajua, jos sä niinku tarkoitat kaikki Fifat yhteensä aivan liikaa. Suores on nice. Kuitenkin ainakin ratingin puolesta hyvä, vaikkei arvo ookaan. Ja duplicated pysty discardaan. Mä nyt katon silti, että onks joku mahdollisesti tradeable, jos ei oo, niin discardilla vaan. Olisi ehkä pitänyt aloittaa muuten 85x5 ja lopettaa tähän, koska
Tässä oli korkeampi chanssi kuitenkin duplicateihin. No, meni jo. Koitetaan muistaa toi sit ensi kerralla seuraavalla käyttäjällä. Milinkovic Savic vissiinkin. Kyllä. Aikamoinen duplicate kasa. Kiitokset Rottajetterille tästä. Otetaan vielä ainakin muutama nyt tähän väliin. Sitten mä haluan jossain vaiheessa vähän pelata sitä draftia. Shushi Panda. Tällä me saatiin jo se hulitte. Ja siellä olisi vielä muutama ekstra pakettikin. Otetaan auki vaan. Messi ei ole päkeissä. Kyllä mä sen tiiä. Siis jos meinaat shapesi, tai mä en tiedä, oliko toi mulle vai oliko toi jollekin chatissa vastattu. Ehkä se oli tuolle chatin tyypille. Mutta kumminkin. Paras chemistry style Renattolle. En tiiä. En oo kyllä mä sen nopeasti vilkasin, mutta en tiiä vielä. Pitäis perehtyä paremmin, että voisin sanoa. Tarkoitin tuota tyyppiä chatissa, juu, niin mä ajattelinkin. Siitä shapeshifters-pikkiä. Noni, Cordoba, ihan jees, ihan jees. Ja sitten toi. 85x10, yllätys, yllätys. Näin sut kerran Turun keskustassa aamulla. Ai jaa. No se täytyy olla sitten harvinainen kerta, mä en nimittäin, tai no riippuu mikä on aamua, mutta mulla on vähän paha tapa nukkua silleen semi myöhään, niin en mä hirveän usein oo aamulla Turun keskustassa, mutta selvä beli. Sieltä tuli mukavasti spessukortteja, ei nyt mitään crazyä, mutta se, että aini, nyt ei unohdeta sitä tiimiarvostelua, mä olin jo lähdössä. Ei sentään. Eli sieltä löytyy, on Prince Boateng, mikä multakin löytyy klubista, en ole vielä testannut, enkä tiedä tuinko testaamaan, mutta kuitenkin kivasti Bundesliga-kavereita, muutama Futis SBC, on Ranskan liigaa. Ja siinä se olikin, parit ikonit, Messi nimenä, missä se Messi on, sitä mä kysyn. Mut tiiminä ihan jees, useampi semmoinen pelaaja, mitä ei juurikaan näe, niin siitä sinänsä plussaa, että tykkään siitä, että on hieman erilaisiakin kortteja. Ja vähän pikselimössöä tää kyllä kieltämättä on, mutta selkoa sain, niin eipä sillä niin väliä. Otetaan vaikka joku yksi käyttäjä vielä seuraavaksi, ja sitten sen jälkeen ainakin hetken aikaa draftia. Otetaan vaikka tosta. 85x10, niitä kolme, 85x5 ja 84 plus pikkejä. Kuulostaa hyvältä. Me halutaan se yksi oikeasti iso nosto näistäkin. Jos vaan mitenkä mahdollista. Milloin tulee uusi mega-ostos, jossa meinaa tiimiä, niin varmaan sitten kun myy rolle, jos myyn, tai katsotaan mistä coinseja saatais. Ekana pitäisi tulla vissiin ne pikit, kai. Come on, noin, siinä vähän kesti, mutta kuitenkin Baneika ja Shao Paulo tosta klubiin ja pikkejä pikkien perää. Brozovic sieltä. Näin sun ikkunasta sut yöllä. Aivan varmasti. Come on. King Litti käyttäjälle. Nyt on meinaa nimikin kunnossa, niin oisko nyt se pakettituurikin sit vähintään kohtuullista. 85x5 ja yli puolet totseja. Se on merkki siitä, että nämä 85x10 sisältää oikeesti hyvää. Katsokaapa tätä vaikkapa. Ois pitänyt tsekata, se on kuitenkin se Bappe. Kerran kun skippaa hei,
Timo Werner. Tää on pelaaja, jota mä en oo vielä päkännyt omista 85-kympeistä, joten mä oon vähän kateellinen tosta. Missä on minun Werner? Eikä yhtään duplicateikä. Tää kaveri sanoi, että duplicateit voi discardaa, mutta niitä ei oo toistaiseksi vielä tullu. Joten ei oo tarvinnut discardaa. Pedri, täältä näin. Hyvä, 96. Nää on nyt hyviä päkkejä. Ja sieltä alta joku kunnon shapeshifters. En mä halua discardaa Pedriä, mutta ei tässä ennemmin tää freshi, koska tuolla oli jo Hunter pistetty, mikä meinaa sitä, että varmaan käyttää Pedriä, ainakin joskus käyttänyt, niin ennemmin toi versio, sä voit sit ottaa sen Quick Sale Recoverylla talteen, ja tosta vielä yksi 85x10 Müller. Ootko huomannut mitään mainittavaa eroa Rollen Toty-versio ja Shapeshiftersin välillä? No, se Shapeshifters on kaikessa vaan vähän parempi. En mä tiedä, onko niissä niin hirveästi eroa. Mutta Shapeshifters tekee kaiken hitusen paremmin. No voidaan ottaa vielä yksi käyttäjä nyt heti. Tää halus varmaan tiimiarvostelu. Levasta plussaa, Dembelestä plussaa. Eusebion Momentsi. Katsoisin tehot, mutta no nyt mä pystyn katsomaan. Siellä on... Okei, silloin pelattu aika paljon. Varmaan sai jo jonkin aikaa sitten. Kivan näköinen. Serie A:sta tykkää ja vähän tota PSG:tä ja Brasiliaa mukana alakerrassa. Levalla yli maali per peli ei oo. Supaakohan tää Levaa pois? Nimittäin noi tehot ei ollut kovin kauniit. Mutta ihan kiva tiimi. Otetaan nyt sit vaikka tommonen vielä tosta. Varmaan noiden kappien takia niin huonot tehot. Totta, totta. Itse en muistanut, kun en niitä ole juurikaan pelannut. Mutta joo, toi on kyllä hyvä pointti. Yes, yes. Eli täällä oli sitten vielä jonkunnäköistä pikkiä ja päkkiä ja pukkia. Eli 84 plussa. Otetaan Müller, kun Alaba kerran löytyy. Rellun puolustajia kivasti tossa pikissä. No, otetaan nyt sitten Haidara. Ei silloin niin paljon väliä, 93-95, niin mä nyt otan 8-applicated mieluummin sitten, niin ei ole pakko tässä livenä discardaa, jos sen pystyy välttämään. Siitä Kukurella ja vielä yksi shapeshift. Thurspikki El Shaarawy, solidi skillailija. Ja sitten täällä oli vielä tota toi 85x5, kyllä vain. Oisko jotain hyvää? Ranska, Ranska, Ranska! Ei, se on aina veska. Eikö sitä mappeja voi vaan saada? Kaikki totsit duplicateja, ei voi mitään. Tää pyysi ehkä tiimiarvostelua, niin tsekataan se vielä nopee. Tuosta, nice. Siellä on kyllä kovat Prassi Moments ikonit. On Dina Talea ja Prassi alakerta. Fit Valverde, tää tismalleen sama puolustus me nähtiin yhdellä toisellakin tänään. Maximin Kante. Mun mielestä tosi kiva tiimi, kaikin puoli. Tykkään. Nyt sitten, mennään hetkeksi backiin mun ihan omalle käyttäjälle. 500 likee pisti, kato tää. Nythän mä vasta muistinkin, pitää taas vähän kirjata tykkäyksiä, joten hei, saataisiko 600 tykkäystä tähän striimiin täyteen seuraavan minuutin aikana? Nimittäin nyt näyttäisi olevan tasan 500, niin jos se 100 saatais lisää tässä minuutin aikana, niin olisi mahtava juttu. Kai oot säästänyt 87 Fekir-kortin. Totta puhuen mä en oo varma. Mä voin tsekata. Onko mulla vielä Fekiriä klubissa? Sitä 87. Eipä ollu, eipä ollu. 574 tykkäystä. Meneekö se 600 täyteen?
Nyt haluan ainakin testata tätä online draftia, joka me tuossa rakennettiin, eli on Moments Dinio, Marcelo, Felixiä, penkillä Hazardia ja näin poispäin. Tupla 93 food drafti. MP99 leva. Ei, äläpä yritäkkä. Kato, aika tsiikisti lähi. Viimeisillä mahdollisilla hetkillä, kun siellä olisi ollut gesti vastassa. Ei jatkoa, ei jatkoa. Nyt tarkkana sit, jos sieltä tulee gesti, niin heti pois. Tuuksa peli? Haloo, haloo, haloo. Noni, ei ollut kyllä mikään hyvä pingi, mut kumminkin. Toty leva Coutinho Eto'o vastassa. Pitiks meidän ottaa heti jotain vaihtoa? Mä en tota nyt muista. Ei meidän vissiin pitänykkä. Kai me mennään. No nyt kun mä pistin paussin, niin vaihdetaan Ramos ja Telles jalkaisuuksien puolesta päittäin. Mutta tota... Niin ja vaihdetaan Pogba ja Bruinekin. Bruinella viiden tähän weak footi. Ei tehdä muita muutoksia vielä. Tilaanko snipuks FIFA? Jos et ole vielä tilannut ja nautit FIFAko, ei sun ole pakko tilata. Ihan turhaa tilat, jos sitä tykkää FIFA-kontentista. Mutta jos sä tykkäät tästä sisällöstä, etkä ole vielä tilannut, niin kannattaa sitten ihmeessä pistää kanava tilaukseen, niin et jatkossakaan missaa näitä onnettomia. En mä ole näin huono pelaamaan oikeasti, mitä ehkä tää peli antaa ymmärtää. Mulla on vieläpä draftissa kunnon voittoputki päällä, mitä mä olisin voittanut viimeiset 5 vai 6 draftia, mutta se on aina kun striimissä pelaa ekaa kertaa, tai tämän päivän eka peli striimissä, niin ei meinaa tulla mitään, niin antakaa vähän armoa, vaikka saattaisikin mennä ekat minuutit huonosti. Se on pikkusen jännitystä, kun on live-yleisö. Hei, 600 tykkäystä täynnä, jee, kiitoksia kaikille. En muista muuten koskaan olisin tuolla Mahrez-kortilla pelannut viimeksi. Se voi olla ihan hauskaa. Felix. Kevin. Siitä pysäytetään Salahalta aika yksikön. Kattokaa Mendes, Dinio. Felix ei ollut paitsi jo, eihän. Felix vasurilla. Let's go. 1-0. Tein tuon Renaton, koska on aina tykännyt siitä FIFassa. Joo, siis munkin mielestä Renato on, se on vaan aina FIFassa niin hyvä. Ja sit vielä toi SBC, ainakin mitä nopeasti katoin silloin kasilta, kun se tuli, niin vaikuttaa siltä, että siinä olisi aika kova hinta-laatusuhde, niin joo. Sitä tullaan varmaan näkemään aika paljon. Sit mikä veto. Missailijapuksi. Tossa etutolpalla on Ramos, sehän on hyvä puskija. Ramos, puske! Romero hoitaa. Onks coolia syödä nakkeja ja saippua? No en kyllä ite ainakaan söis sitä jälkimmäistä ihan välttämättä. Eli en varsinaisesti suosittele. Nyt se leva kiinni. Mulla ei oo kyllä mitkään parhaat topparit tässä. OTV, Ramos ja sitten Telles niistä kaikista, joka on ihan ok LB, mutta ei se topparina oikein. Et saa tehdä nyt maalia, kun mä join vettä. Onneksi saatiin toi katkottua. Samuel Eto tasoittaa 1-1. Vitsin Samu Sirkka. Nyt tästä kickoffista suoraan. Dinio, Marcelo. Takaisin Dinio. Tulee Marcelo. Ei tästä tule yhtään mitään. Aina striimissä eka peli. Ei tästä tuu mitään! Mut kyllä mä tämän hoidan silti. Ei voi tulla eka roundi exittiä, enkä mä nyt siitä ota paineita, mutta... Se on vaan ihan hirveetä aina tää eka. Kato, Felix Ketsuppi! On se kova!
nyt Eto, et tuu siitä, vaikka mulla onkin heikohkot topparit, niin sä et tuu enää siitä ohi ihan noin vaan. Sit menoks, Felixille hattu, Marcelo pistää tosta, siellä on Dinjoki, kokeillaas vaikka tommosta, en tiedä oliko mitään järkeä, oisko tossa pelattavissa heti Telles, kattokaa Tellesi erikoinen. Ei niin huono kuin ehkä odotin, vaikka nyt ei ihan maaliin mennytkään. Nyt Ramos Busquets. Sergio! Et sä voi voittaa sitä sitten ollenkaan. Kevin. Hei. Kulmilla jatketaan. Pam, pada, pam. Hyvä Ramos. Mä vastaan kohta chattiin vaikka vähän enemmän. Tälleen kun pelaan, niin en ihan joka kysymykseen pysty vastaamaan. Mutta tehdään tästä maali. Marcelo, kato. Extra hiki, Pogba. Näin, 3-1. Tää on vasta ensimmäinen draftipeli, mutta tää taitaa olla nyt ohi. Kyllä, Pogban maali oli liikaa. Snipuks, onko sun lempipelaaja vieläkin Frenkie? On, mutta mä en kyllä tykkää siitä, miten Barcelona on Frenkiitä tavallaan kohdellut. Tai en mä tietenkään kaikkia, tai varmasti on semmosiakin juttuja siinä koko tapauksessa. Mitä niin kuin ei kerrota julkisuuteen, mutta se mitä on kuullut, niin en kyllä hirveästi fiilaa että miten Barcelona on asiansa hoitanut. Ylipäätään onhan Barsasta tullut vähän semmoinen tietynlainen vitsi. Et tykkää enää Messistä. En mä niihin ole sanonut, kyllä mä Messistä tykkään totta kai. Kumpi mieluummin box-to-box paketta vai Renato? Kyllä mä ainakin pistäisin se Renaton testiin, kun se on kumminkin uusi lappu. Siellä on Valioliigaa, on Bundesliigaa, vähän Varanee ja kumppaneita. Krisu, joo, oon mä sen Akin Fenwan säästänyt. Kyllä se löytyy klubista. Kattokaa Dinio, pistetään poika, solmuu, en mä osaa, ihan niin kuin mä saisin mitään. Kyllä mä tälleen voi hyöriä ja pyöriä, mutta en mä mitään skillejä ala duunailee. Okei, mä oon kyllä ärsyttävä nyt. Enhän mä edes tee tos mitään, Dinio, come on. Paitsi jo vieläpä. Huhhuh. Tää tekee oman maali, se kyllästyy niin tohon mun pelitapaan. Mä en tiedä, mitä mä duunasin äsken. Huhhuhuhuh. Kato! Dinjo! Äikä onnistuta viimeistelee. Marcelo. Kato, Pogba-veto lähtee. Niin, että annetaan kulma. Ei edes sitäkään. No, mennään vähän rikkoon Martinezia. Tämä on drafti. Jep. Eli tosissaan toinen roundi fooddraftia menossa parhaillaan.
Felix pistää tosta Dinjolle. Nyt haiskahtaa ehkä Finn. Ei, meni vähän ajatuksi. Tai toi... Ei tehnyt Marcelo ihan sinne juoksua, mitä mä odotin tuolla passilla. Hyvä Telles. Jaksaa. Oi, nyt ei moka. No, paikataan se tosta. Mahrez painaa ohi Felix. Mahrez, nyt Felix, juokse, ja sit viimeistely. En mä tota ihan tarkoittanut. Noni, nyt saadaan uusi chanssi. Felix, tulee, tosta, ei. Nyt ihan rauha, tää on meidän peli, jos nyt vähän vaan hoitaisin noi viimeiset ratkaisut paremmin. Hyvä Dinjo, kattokaa, uhrautuvaa peliä. Tiedän mitä uhrautuvaa tossa oli, mutta hyvin joka tapauksessa pelastettu. Sitten alakerran kautta vähän, noin. Teille sillä tyhjät pois. Pogba. Laidan kautta. Ja sitten liikkuu. Siellä painaa ei. Näin. Mahrez. Ei saada siitä. Jääkö Tube? Joo. Eiköhän tää Tube jää. Hetkeksi se menee yksityiseksi, mutta sit kun mä oon pistänyt kaikki kohokohdat sun muut tästä silleen ylös. Niin joo. Kyllä mä tästä, tai jätän tän Tubeen varmaankin. Jos tässä on kaikki kunnossa. Silleen, että se voi jättää järkevästi. Marcelo tosta välistä. Nyt tehdään se maali. Dinjo, pakko tehdä. Sieltä tuli. Mä viivyttelin liian kauan. Aivan liian kauan. Tehokkaammin Ramos. Ja ohi menee. Onks sä tosissas? Mä en saa millään tässä pelissä maalia. No mulla on onneksi hyviä vaihtopelaajia. Että kyllä te kohta näette sitten, että tehdään vähän subia, jos ei meinaa näillä avauksen pelaajilla maalia tulla. Kevin, tosta, Felix, Dinjo. Siellä on Marcelo. Eija tolppa, ootko sä tosissas? Mua pelottaa eniten, että tää vastustaja quittais nyt. 0-0 tilanteessa. Koska kyllä mä tän voitan. Mutta pitäis vaan viimeistellä. Bruyne, tosta Marcelo. Noi, nyt on irti. Mitä mä, siis, eikö mä saa enää veskaa, on aivan hirveä. Toskin mä mietin kahta eri viimeistelyvaihtoehtoja, mä mietin, chippaanko vai ohitanko mä veskaan, ja sit se oli vaan tommonen ihan hirveä päinkuljetus. Nyt Marcelo, no niin, nyt chipillä, yes. Vihdoin. Sulla on tuo maalinteko huonoa, niin viimeistely on välillä vähän heikolla tasolla. Ei se nyt aina, mutta on niitä pelejä, kun et vaan osaa tehdä maalia. Onko meinaan pikkasen tota noin, niin yhteen päähän nää statsit?
toivottavasti toi vastustaja quittaisi jossain vaiheessa. Ei oikein jaksaisi tätä pelata loppuun asti. No, mutta sehän on siitä kiinni, että mun pitäisi olla tehokkaampi. Otetaan tuota tonne, kato Hazardia kärkeen, niin kyllä se nyt lähtee. Marcelo High Lower Crateil tossa CDM. En tiedä, miten toimii, mutta mä nyt pistän sen silti. Silti siihen nyt tällä kertaa. Jaha, Hazard tuli numerolla 1, kuinkas muutenkaan. Noin, Cancelo riistää siitä. Ja sit menoks. Kattokaa, Hazard painaa jo. Ekalla kosketuksella maali. Oi oi, Eden Hazard ja nyt se viimeistely sujuu, kama. Sun RTG on kyllä hyvä. Kiitos, kiitos Eelis. Kiitos kivasta kommentistasi. Ja eka. Siis tuolla oli nolla expected goals ekalla puoliajalla. Otti sit vissiin Sonaldoa kentällä ja kyllä te tiedätte, se on ultimaattinen supersubi. Ja näin se onkin sitten 2-1 kavennus. Pitääpi keskittyä edelleen. Ei saa herpaantua liikaa. Huhhuh, jos tosta olisi tullut tasoitus, pikkasen ärsyttäis meinaa. Bruyne, tosta Hazard, kattokaa Dinio menee, no niin, nyt menoks. Tossa on Felix, upea passi. Ehihi, mitä mä duunaan taas. Hei, päästiin toho. Okei. Okay. Aika oudosti toi pallo välillä näköjään käyttäytyy. En tiedä, mitä sanot tohonkin, mutta fine. Peli jatkuu. Siellä Koulilla pikkukikkaa. Olipa turha vastustajalta kyllä. Nyt on pakko sanoa sen verran. Kattokaa Marcelo tosta keskeltä. Siitä Dinio. Takaisin Marcelo. Siellä painaa toi... Ei. En mä osaa syöttää tässä pelissä, se on se ongelma. Finishing books. No sepä se. Vauhdissa on jälleen kerran. Eikö toi ollut paitsio? Siellä Ramos viittoili kyllä kunnolla paitsio, mutta ok. Mahrez painaa siitä ohi. Okei, se siitä sitten. No niin, nyt näyttää taas ihan hyvältä. Marcelokin tekee nousua. Siis tämä meidän drafti on oikein kiva. Siis täällä on kiva pelata. Kiva luoda paikkoja. Tässä on sen verran pallotaituruutta. Puolustus ei ole ihan mun lemppari. Ainakaan noi topparit, mutta sitten taas Veska on hyvä. En ole saanut ehkä ihan parhaiten vielä pelaamaan tätä tiimiä. Mut katsokaapa tää. Marcelo. Oho! Johannes on taas pistellyt. Eniten tälle kanavalle aikaisemminkin jo donannut. Pistää sieltä parinkympin donaten. Iso kiitos. Mä päivitän ihan just sut tohon uusimmaksi donaajaksi. Viimeistään sit, kun tää peli on ohi. Kiitoksia. Tosta. Nyt tehdään maali. Tehdään maali Johannesin kunniaksi. Vai tekeekö sittenkin vastustaja sen? Ei. Vartti pitäisi vielä kestää. Ei. Hyvä Cancelo, hyvä paine. Pakotettiin heti. Sane... Mahrez, mitä sä duunaat? Siis toi tuli itsestään. Ei ohjas tota Mahrezia. Se vaan tuli tohon väliin.
niinku ok, ok. Hazard, Marcelo, Dinio. Miksi mä vedän näitä ripulifinessejä? Miksi mä vaan viimeistele kunnolla? Nämä on näitä elämän kysymyksiä, mihin ei varmaan saada ikinä vastausta. Ai siellä ei ollut kukaan alhaalla. Ootko sä tosissas? Jos toi olisi mennyt. Oi, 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 oi. Sieltä subattiin Antonia. Se otti Sonin pois. Kaveri ainoa maalintekijä. Loistavaa. Tämä on ollut huono peli multa. Mä oon iloinen vaan, jos me päästään välierään tällä esityksellä. De Bruyne, tosta Mahrez. Siellä on Marcelo. Ei, ei, ei. Mä en mäksä selittää. Se on vaan mun huonoutta nää, mitä mä nyt sählään. Noniin. Siitä Kevinillä riistettiin Keviniltä pallo. Näin sen pitikin mennä. Kattokaa nyt Dinio. Onko baana auki? Mukiele vastassa, joten ei. Se ei ole vielä auki. Keskeltä löytyy kuitenkin Hazard. Joo, joo, se on paitsi jo. Minsa lisäaikaa, ja me annetaan vielä vastustaja hyökätä vai? Näin sen pitikin mennä. Noni, se oli siinä. Kyllä me mentiin välierään, mutta oli se aika heikko esitys. Pistetään tota nyt sinne Johannes, niin kuin lupasi. Viimeistään sitten, kun matsi on ohi, eli nyt tuonne lahjoittajaksi. Kiitoksia tosissaankin. Johannes. Noin. Ai se oli Kihveli 2-2, jota vastaan me pelattiin. GG. Paljonko pelaat FIFA about viikkoa? Mä pelaan Foot Champsin aina. Tänä vuonna on pelannut aina. Sitten mä pelaan ne 8 Rivals-voittoa, Foot Champsi karsinnat, niin noi on ne niinku pakolliset. Siitä tulee, mitä siitä tulisi. No Champsia, karsinat tietysti 30 peliä, ja sitten Rivalsia joku ehkä 15, 14, 13 peliä, mitä siinä meneekä hakee ne 8 voittoa. Niin tosta tulee semmoset noin 45 peliä ehkä viikkoa, ja sit siihen muutama drafti, niin joitain kymmeniä pelejä viikossa FIFA joka viikko. Sille se on aika sama määrä aina oikeastaan. En mä hirveesti mitään muuta ylimääräistä pelaa. Joskus, jos on joku oikein mielenkiintoinen objektive, ehkä sit semmoista grindaa, mut aika harvoin. Kauanko live kestää? No ainakin pelataan tää drafti ja katsotaan, jaksaako sit vielä muutakin. En pysty lupaamaan vielä, mutta kokeillaan nyt voittaa tää drafti. Pitäis vielä petrata tota noin, niin kyllä. Mitä tulee gameplayhin? Jos vaan löytyisi tietty vastustaja. Ja joo, Lewandowskihan tosissaan, niin kuin chatti on pistänytkin, mä nyt en siihen reagoidu mitenkään, mutta siis tosissaan Lewandowski vienyt Barça Valladolidia vastaan johtoon 1-0. On se Lewandowski vaan kova edelleen. Eikö kukaan halua pelata draftia?
No, jos ei kohta löydy vastustajaa, hätä ei ole tämän näköinen. Kyllä me muutakin tekemistä... No niin, no sieltä tuli. Just kun olin selittävästi, kyllä muutakin tekemistä keksitään sitten. Avatko enää paketteja? Mä en ole Luukas varma. Mä en lupaa, että otan tässä striimissä enää paketteja, mutta voi olla, että otetaan. Me otettiin kuitenkin eka noin tunti jo teidän paketteja. Eli kyllä me niitä ollaan jonkin verran tässä striimissä avattukin. Hei, suomalainen FC Sandels, shoutout. Siellä oli Moments Didane, Saint Maximin ja hyviä kortteja, varsinkin draftitasolla. Ei tuu välttämättä mitenkään helppo peli. Loimaa United versus FC Sandels. Mä en tosissaan vaihtoja tee sinänsä, mä vaan vaihdan noita. Tuntuu, tai on jalkatuuksien puolesta kivempi tolleen päin. Milloin kooppia Tandenkaa? Ehkä sitäkin jos... en kyllä tiedä. Mä en tiedä, onko se semmonen, mitä mä haluan tehdä. Mut ehkä joskus. En lupaa. Mut katotaan. Jaha, kaveri käyttää sit vissiin koko paussin. Tyn, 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 tyn. Näin soiton kuulen. Nyt sit tässä pelissä viimeistellään jokainen paikka vai mitä? Viime pelissä missattiin joku 90% tonteistani. Nyt välierässä mä oon tullut viimeistelemään. Kovia puheita. Saa nähdä miten käy. Mahrez painaa laitaa. Tää Mahrez on varmasti hyvä kortti, mutta mun käytössä musta tuntuu, että se ei ole hyvä. Tämä onhan se semmoinen hyvä driplailija, mutta en mä tiedä. Siltä tuli jotenkin tosi outojakin mokia viime pelissä. Tai mä sillä varmaan mokasin, mutta sit myöskin... En mä tiedä, sillä oli jotain outoa. Numero 10 kuitenkin selässäni. Luulis, että jo pelkästään tuo pelinumero tekisi Mahrezista suht hyvän pelaajan. Koska numerohan tekeekin pelaajan. Tai pelaajasta hyvän automaattisesti. Näinhän se toimii, totta kai. Hyvä Ramos, toi oli nätti blokki. Ja sitten Dinion kautta. Marcelo painaa ylöspäin. Onko Felix pelattavissa? Jää, mä sössin tonkin. Sössi ja puksi. Mikä on paras pulla tänään? Ikonipikistä toi Moments Hulit. Se oli aika kova. Ja sieltä tuli uusi Donatello, 99 senttiä TTJ Parkourista, joka aikaisemmin kysyikin, että MP Leva Barsassa. Tähän mennessä alkanut kyllä hyvin, että tänäänkin iskenyt jo maalin, niin on kyllä fiiliksissä totta kai, että yksi maailman parhaimmista hyökkäistä pelaa mun lempiseurassa. Marcelo, lähtiskö? Ei saatu. Se oli vähän hankala kulma. Tolleen suoraa tosta vetää, niin ei ollut oikein poveria eikä tarkkuutta kumpaakaan tarpeeksi. Pogba ottaa tyhjät pois, sit tosta Dinio. Ja sit kun sitä tyhjää tilaa ei ollutkaan enää, niin meni sormi suuhun minulla. Ei tiedä enää mitä tehdä Diniolla. Olipa onneton esitys tossa.
Mä vaan haukun itseäni tässä striimissä, kun mä pelaan koko ajan. Olipa huonosti tehty. Pienestä kiinni, ettei oltaisi saatu tuota passia Felixille. Sanon sen, että 4-4-2 toinen variaatio, en itse sitä formaa suosittele. Varmaan se joillakin toimii, ja ainakin muistan Fifan alussa oli aika metaformationkin, mutta en mä tiedä, jotenkin... Ei ole vaan mun lemppari, ei ole ehkä mun pelityyliin tehty tää. Maksimin koittaa, mutta sen verran lörppö, että ei Alisonilla vaikeuksia tuon finessenkaan. Mikä toi passi oli? Vähän nyt koitetaan sit taas. Sieltä Dinjo. Wow. Karkaa myös Zidanelta. Molempien pelaajilla vähän tommosia louhikkokosketuksia. Nyt Mahrez. Ei. Oliko siellä Fabianski? Fabianski on tässä pelissä kova veska. Sanon sen vaan. Eikä tää ole mikään vitsi. Muistan, kun se oli mulla kerran draftissa. Fabianski oli meidän sankari silloin. Kattokaa tosta Mahrez. Keskelle. Ei. Tää peli ei ole tähän mennessä ollut mikään kaikista mielenkiintoisin. Kertoohan, tai tuloskin antaa siitä vähän osviittaa, 0-0. Toistaiseksi, mutta subataan kohta, tai pitäisikö miettiä jotain toista vaihtoehtoa, ehkä kuin Hazardia. Siellä olisi myös se Diaby vaihtopenkillä, 99 pace, kova driplaaja. En tiedä, voisiko se olla tällaiseen peliin hyvä. Ken tietää, kattokaa, Pogba painaa. Nyt ekan puolella loppuun painetaan. Saadaanko tosta Marcelo, Dinjo, tuu! Nyt tuli onnella. Nyt oli vähän Xhakaa mukana. Pallo pomppii Joao Felixille. Ja siitä viimeistely. 1-0. Se oli vähän toivotaan pallo. Nyt se meni meidän puolelle onneksi. Se oli oikein hyvä eka puoliaika, tai lopetus sille, että mentiin johtoon. Ei mikään kovin erityinen peli sinänsä kyllä muuten. Toistaiseksi. Siinä vielä tilastot. Hieman minun hallintaa, mutta ei tosissaan mitään ihan hirveä erityistä. Pitäisikö antaa Diabylle chanssi? Mä testaan sitä. On tää Hazard kyllä vaan niin paljon parempi. On se hauskempikin kortti. En mä tarvii vielä Diabya. Voidaan ottaa Diaby itse asiassa kyllä tonne Mahrezin tilalle joo, miksei. Ja sit jää vielä yksi vaihto käyttämättä tarpeen vaatiessa. Sieltä kysy Lateksi, mitä on hyviä kortteja, maks 400 tonnia. Chatti, pistäkää sinne ehdotuksia 400 tonnin pelaajia. Jere Janhonen pisti pari euron donateja ja sanon mummo, kun pikkusen liukastu. Teen työtä käskettyä. Ja niin, kiitokset donatesta tietysti. Seppo Taalas. Onks toi Seppo tossa kuvassa? En oo ihan varma. Nopeasti, kun katsoo, kun koittaa keskittyä peliinkin. Kyllähän nyt Seppo pitäisi tunnistaa 100% aina, mutta ei ihan varma. Bruine tosta Hazardille. Ei pääse Dinjo toho. Nyt pikkasen painetta olisi pitänyt tossa pistää. Noni, Marcelo saa tosta. Ja sitten liikkuu. Felix. Ei... Tosi huonoa siis tuntuu, että ei en vaan saa syöttöjä perille silleen normaalilla tasolla tässä draftissa.
No ehkä se on kans, kun on päätiimissä tottunut sille, että kaikki on full chemillä ja vielä parempia pelaajia kuin mitä tässä draftissa, niin varmaan sekin vaikuttaa. Sitten kun on vähän off-chem pelaajat, vähän heikommat pelaajat, niin ei ihmekä, jos se ihan joka syöttö mee aivan yhtä upeasti kuin mitä on tavallaan tottunut pääjengillä. Ei kovin kaunista. Ramos, hyvä. Ei ole Ramos ollut mitenkään hassumpi. Nyt lähtee Diabin juoksu. Tosta noin. Hazardille. Siellä menee oikeeta laitaa. Cancelo välittömästi keskelle. Felix. Ei ku. Noi passit pitäisi saada omille. Tosta noin. Suoraan Diabille. Mut ei ku. Ne katkotaan liian helposti. Se ärsyttää pidemmän päälle. Jaha, sieltä keskitys. Hyvä Cancelo. Felix hoitaa tän. Joo. Ja tosta sit Marcelon kautta taas lähetään rakentamaan uutta hyökkäystä. Kattokaa. Ei, se oli ihan liian kunnianhimoinen. Hyvin pitää vastustajan Zidane vielä pallon pelissä, mutta Marcelo iskee tohon. Felix kyttäilee siellä. Okei, Diniolle tosta Hazardille. Siitä, ei vitsit, Kante, se oli kyllä paras katko tänään. Tosta olisi päässyt nimittäin muuten Felix hyvän tonttiin. Come on, Diaby. Juokse sitä päätyrajaa pitkin. Etukulmasta. Diaby pistelee todella pienestä kulmasta. Vissiin omaksi maaliksi merkattiin. Ja Pedri ilmeisesti iskenyt myös Barsan pelissä 2-0. Mahtavaa, mahtavaa. Jos mä striimaisin enemmän, mun olisi pakko hommata vielä yksi semmonen ekstra näyttö, missä näkyy aina futispelit. Kun mulla on nyt silleen, että yhdessä näytössä on kuvaussofta, yhdessä on chatti, yhdessä on itse peli. Niin tämmöisillä isommilla striimailla just on nähnyt neljännen näytön, tai tyyli vaikka telkkari siellä ylhäällä niiden muiden näyttöjen päällä tai joku, niin mistä voisi pistää vaikka tälleen Barsan peli. Ai vitsit, se olisi kova. Mutta en mä tiedä, kannattaako mun hommata sitä nyt, kun en mä kuitenkaan niin paljon striimaa ainakaan, mutta se voisi olla ihan siisti. Se voisi olla ihan siisti, kyllä en sitä kiistä. Felix, Hazard, Diaby, finish him. Yes, 3-0. Se on siinä. Ei nyt varma voitto, mutta sanotaanko niin, että aika hyvin saa sössiä, jos meinaa varttissa päästään vielä kaverin tasoihin. Kyllä tää Diaby on ollut kova. Ei voi muuta sanoa. Ollut tärkeä osa tänään. No, se siinä sit olikin melkoinen tähtisuoritus. Vaikka itse sanonkin, se oli aika hyvin syötelty maali, vai mitä olette mieltä? Siinä oli niinku täydellinen ajoitus, Hazard läpi ja 4-0. Varsinkin kun mä oon tänään valittanut tässä gameplayn aikaa, että mun syötöt ei ole mennyt silleen normaaliin tapaan perille, niin sit sen jälkeen, että mä saan tommosen syöttömaalin tehtyä, niin tuntuu hyvältä, täytyy sanoa. Oho, mitäs siellä tapahtuu? Cancelo. Noni. Hikipuks yrittää pistellä, eikä edes viimeistele. Aikamoista. Tosta vielä Hazard. Nyt. Sekin blokataan. Marcelo, tosta välistä Hazard. Tulee. On se, oho, Fabianski torjuu. Aika upea jalkaseivi.
Ja aivan hetken kuluttua me ollaan sitten finaalissa. Sieltä koittaa vielä Silva. Ja näin, ei mitään. GG, 4-0 päättyy lopulta. Kauan kestää live vielä. Otetaan nyt tää finaali tästä ainakin ja katsotaan sit, et onko vielä fiilistä. Kato, siellähän edellinen vastustaja FC Sandels saapuki chattiin. GG Snipuks, olit parempi. Ei mitään, hyvä matsi oli. Varsinkin eka puolella, joka oli tosi tasaväkinen. Tokalla puolella ehkä vähän hallitsin, mut ei mitään. Finaaliin tieni vie. Homma on varmaan Diina Talen, jos vähän laskee. Joo, ehdottomasti suositukset, jos siis tarkoitat tota Shapeshifters-versioa. Ite on ainakin tykännyt omassa tiimissä. Jos te mietitte, miksi mä koko ajan cancellaan ton vastustajan haun ja pistän uusiksi, niin silleen löytyy yleensä vastustaja nopeammin, mut toki tälleen loppufifasta ei välttämättä niin helposti draftis löydy aina vastustajia muutenkaan, et ei oo ehkä niin paljon porukkaa. Come on, voisko nyt joku tulla vaan? Et saatais T-drafti pakettiin. Tässä vaiheessa kun etsitään vastustajaa, niin ystävällinen muistutus. Jos et ole vielä tykännyt tästä striimistä ja tykkäät kontentista, niin arvostaisi suuresti, jos tykkäisit. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, ja mikäli sisältö kiinnostaa, tilaa sit. Jos ei kiinnosta, ei sit kannata tilata. Löydettiin nyt kuitenkin finaalivastustaja, joten ei muuta kuin menoks. Ja siellä on niin ikään Marcelo. Kuten meilläkin, siellä oli Moments Ronaldo, Petit ja parit ikonit tohon. On aika kovan näköinen Foodraft-tiimi kyllä, että toi kärkikaksikko Marcelo R9. En odota varsinaisesti innolla, että pääsen heitä vastaan pelaamaan, varsinkin mun puolustuksella, mutta toivottavasti Ramos Telles topparipari kestää myös tämän finaalin. Siellä tehtiin kans vissiin jonkunnäköisiä vaihtoja, ainakin sen verran kauan paussilla vietettiin. En halua edes tietää, että minkämoista supersubia sieltä tulee. Otetaan vaan tästä vahva aloitus. Tollasilla passeilla. Vahva aloitus saattaa jäädä hieman haaveeksi. No, katsotaan miten käy. Dybala. Niin kuin siellä oli Dybalakive, se on kaikki herkut. Kaikki herkut samassa tiimissä. Bernardo jakelemassa keskikentällä namupasseja. Tästä voi tulla vaikea finaali, jos vastustaja osaa pelata. Kattokaa Felix Ketsu. Ei ku, no joo, siis Cancelolla piti syöttää tolle Mr. Ketsupille. Mutta ei tällä kertaa ihan mennyt niin kuin oli suunniteltu. Jos ei toi anna mitään painetta, niin passataan sit tosta Mahrez. Mahrez! Come on! Finaalissa kaveri hoitaa! Ei oo tähän mennessä ollut mikään paras tää Riyad Mahrez, mut nyt oli hyvä haltuunotto ja ennen kaikkea hyvä viimeistely. Noin siinä käy, kun vastustaja pakittaa liikaa, te näitte. Mä rauhassa odotin Diniolla, kun on sitä malttia välillä. Välillä mulla ei oo yhtään malttia tässä pelissä. Välillä on. Niin silloin kun sitä malttia löytyy, niin yleensä tulee vähän fiksumpia ratkaisujakin, että tossakin en lähtenyt ihan väkisin sitä palloa Felixille pelaavaa. Otin sieltä Mahrezin laidalta, kun oli ihan vapaana. Se on pallo maalissa.
Mutta ei nyt pidä liikaa innostua, kun sieltä tulee jo vastustaja. Kovaa höyryä. Ramos taistelee ja pallo Alisonille. Katsokaa tää Felix. Marcelo näyttää, että tänne vaan. En mä osaa. Mä yritin laittaa sille, että se olisi tullut tuot jostain välistä, mutta no. Olisiko pitänyt vaan ilmassa pistää ehkä. Sitten toi Ramos on kyllä kunnon soturi tuolla puolustuksessa, pakko myöntää. Vielä kun saatais Ramosilla tässä finaalissa maali, ai että olisi makeeta. Nyt sinne Marcelolle. Loistava pallo! Ei, Militao sai just. Siinä oli hyvä idea. Ja katsokaa, nyt sieltä Ramos-boksit. Mä sanoin, silloin tehdään maalifinaalissa. Oisko nyt? Keviniltä, ai vitsit, vähän tuli taakse liikaa. No, Telles jatkaa tästä. Telles, Marcelo, Telles, et ollut paitsiossa. Olit sä paitsiossa. Miksi sä olit paitsiossa? Kysympähän vaan. Ei vaan, vastustajalla hyvin puolustuslinja hoiti ton. Mendes, Tinio, let's go! Ei nyt rauha näissä passeissa. Ei tehdä mitään tyhmiä mokia nyt. No, ei toi vastustajallakaan sen enempää rauhaa. Vetää, kun tulee pienikin tila. Mut sen ymmärtää, kun Ramos ei oo pahemmin sitä tilaa antanut, että sit kun siellä on semmonen pikkiriikkinenkin spotti, niin toi haluaa tietysti yrittää R9:llään, että josko se veto saatais irti. Kattokaa mikä nosto! Ei, ja ohi Marcelolla, voi vitsit. Hyvä idea. Kyllä se on kiva, että idea on kunnossa, mutta toteutuskin pitäisi olla parempi tossa vaiheessa. Ja sit toiseen päähän. Hyvä Ramos. Ramos kärrää. Ei, en mä tähdään nyt tohon. Se oli 100% varmasti Pogballe osoitettu passi. Aivan varmasti. No ok, ehkä se ei ollut, mutta en tajua aina tommosia tiettyjä passeja. Miksi ne menee ihan minne sattuu? Ok. Tästä uutta. Tohon saisi ehkä Marcelolle pelattua jo aikaisemminkin. Koitin Kevinia takaviistosta, mutta siellä on lössiä tiellä. Valitettavasti. Vähän meni pitkälle. Bruyne, loistavaa. Kyllä Kevin tossa keskikentällä hoitaa hommansa. Ai vitsit, ei saatu tosta välistä Felixille. Telles, hyvä. Siva. Kattokaa Kevinin longshotti. Aivan hirveä. Jos tollasen saa tolleen kopattua, niin siinä vaiheessa tietää, että veto oli huono. Cancelo noussut ylös. Nyt olisi parempi hyödyntää sitten tää. Ei. Mitä mä teen? Toi oli niin tyhmä moka. Ei. Se lähti siitä mun huonosta passista. Ja päättyi tasotukseen. Sen siitä saa. No, ei anneta tää lannistaa, vaan tehdään vielä ekan puolen ja loppuun toinen maali. Felix, come on. Tää on nyt sun. Mitä toi Militao? Miten se sai tosta pois? Just olin vetämässä. No, Riyad Mahrez hoitaa. Ei hätää. 2-1. Ihan rauha vaan.
Joo. Otetaan sitten toi, niin mitäs me tehtiin? Niin, Marcelo keskikentälle, sitten Hazard tonne ja Diaby toho. Se on viimeisen päälle. Ainakin tälleen sujuu toi edellinen peli tosi kivasti, niin toivottavasti myös tää matsi hoituu. Noni, kato, Mendes painaa. Nyt meidän laitapakki Mendes pelannut hyvän draftin. Menee kuitenkin jonkin verran siitä takakulmasta ohi tuo yritys. Marcelo, Felix, nyt Felix, loistavaa, 3-1, kyllä me tää finaali hoidetaan. Mikä PES tää on? Tää on toi PES 2014. Mendes tuosta Hazardille, kattokaa Felix tekee liikkeen, just näin, haltuu, suojaa, joo, Mendes, Felixille, okei, sit loppuu ideat, ei lopukka, kattokaa, Tinjo, sulta oli loistava liike. Mä vaan pelasin sen vähän myöhässä sinne. Tai jotenkin tähtäsin väärin tai jotain. Tinjo hoiti just hyvin roolinsa, teki sinne tilaa, mutta mä mokasin yksinkertaisesti. Nyt kuitenkin Diaby toista laitaa. Diaby, kokeillaan ite. Olipa hyvä. Suoraan päin navasia. Ja kaveri heittää suoraan mulle. Antaa uuden chanssi. Hyödynnetään tää vähän paremmin. Hazard vaan riisti tosta Tinjolta pallon kesken kaiken. Eikä edes viimeistely. On se törkeä kaveri kyllä toi Eden Hazard välillä. Diaby juokse. Oi vitsit, se on kyllä nopea, mutta ei sekä pääse ihan toho. Kyllä tää on silti ihan meidän peli. Koitetaan tehdä vielä 4-1. Mieluummin ennemmin kuin myöhemmin. Okei, nyt mä lähdin vähän ahneesti hakee. Ei! Kun ne osaa vaan viimeistellä. Ja sitten oli paitsion puolella. Dinjo se kiitää maantietä. Kattokaa, Dinjo ottaa reppuselkään tiimi ja siitä Felix pistelee 4-1. Tää kaveri tietää jo varmaan, että peli on ohi, mutta ei aio kuitata ja mä kunnioitan sitä. Nyt sit vaan koitetaan tehdä niin paljon maaleja kuin saadaan, jos vaan mahdollista. Jos saatais se kuitti sieltä vielä irti, jos viides maali ehkä katkaisis sen kuuluisan selkärangan. Ken tietää, Felix? Kokeillaan vähän... Vaikka noin. Ciao Felix. On se kumma, kun tollasista mä saan kyllä maalit, mutta sitten vähän lähempää, niin alkaakin olla vähän vaikeuksia mulla viimeistelyssä. No, se on selvä peli joka tapauksessa ja kohta päästään nauttimaan Foodraftin voittorevuista. Ai että, jos vaikka päkättäis nyt se R9, no ei varmaan sitä. No voi sekin tulla tietysti, mutta vaikka 99 Ronaldo... Tai vaikka Ginola tai jotain kivaa. Ihan kuka tahansa ikoni kelpaisi mulla kans paketista. Voitko pelaa nopee? En mä pysty tätä sen nopeampaa pelaamaan. Kyllä mä yritän pelata niin nopeasti kuin pysty. Eli saada sen quitin ja dominoida. Mutta jos ei tää kaveri halua lähteä pelistä, niin en mä voi sitä oikein nopeuttaa. Takatolpalta Diaby tai Felix. Vähän meni pitkäksi. Kattokaa Cancelo. Olipa taas oikein Neron leimaus. Samoin toi. No, en mä ehkä jaksa enää tryhardaa niin tässä pelissä. Ellei sit toi ala tekemään maaleja. Sit tietty fokus takaisin täysillä.
Oho, Nuno Mendes hän se painaa laitaa. Tinho tosta Hazardille. Felix on pelattavissa. Felix. No tää finaali on mennyt Felixiltä aika putkeen. 6-1 ja Felixin en edes muista kuinka mones maali, olisiko ehkä 4. tai jotain sinne päin. Nyt Ärrysiltä ja ei, piti vetää jalat alta, mutta en edes onnistunut. No, Chippi on sen verran heikko. Teramosilla soolomaali pisti tota IFK-fani. Ok, kattokaa, tästä lähtee nyt Sergio Ramosin soolo. Hei, ollaan jo vastustajan puolella. Sergio Ramos, numero 4. Ai, saa suojattua. Ei, vitsit. Ei ihan päästy. Jos olisi joku vielä parempi Ramos-versio, jos olisi se Shapeshifters, varmana tekisin maali. Mutta en mä tuolla OTV:llä, se ei ole kovin nopea ja loppupelissä sen verran tota noin, niin väsynytkin jo, että ei pysty. Tekeekö? Ei tee R9 edes vieläkään. Uudestaan. Ai mun on pakko koittaa vielä uutta sooloa Ramosilla. Ok, fine. Kattokaa kuin väsynyt tää on. Miten mun pitäisi tällä sooloilla? Eikä tää osaa mitään skillejäkään. Enkä minä osaa. Sitä on ihan puhki. Aika hyvin se triplaa. Ramos! Ei! Se aina tyssää. Eikä me saada enää uutta yritystä. Okei, mä yritin. No, voitettiin joka tapauksessa drafti, joten tota... Hieno homma, Xiao Felix sieltä, ehdottomasti finaalin paras pelaaja, iski sen tota, kuinkas monta, 4 maalia, 10.0 matsi rating. Oli kyllä kaikin puoli ihan tota hauska drafti, eniten ongelmia oli tossa tokassa pelissä selkeästi. Palkinnoiksi kuitenkin Megapack ja Premium Gold Players, otetaan ne auki. Ja toivotaan, että saadaan jotain hyvää. Tossa on vähän 8-10-kin. Ne on sitten tuolla RTG-puolella. Hetkinen. Ai niin, täällä on tämmöset. Mun pitää tota heittää nää vielä ennen noita revuja, niin 8-10. Eli Gulaksi, Nuno Mendes ja Robertson ainakin. Muistuttakaa mua chatti, jos en mä muista. Noi 3 pitää mielessä. Kun me tehdään tämä, eli ne pitää heittää ainakin, niin me päästään sitten storeen. Sitten tosta uusimmat, niin pitäisi löytyä Mendes, Kulaksi ja Markin, jos eks... Pistetään ne molemmat, noi. Riittäisiköhän joku Sterling-tyyli, jos pistää 6 tollasta. Mä oon aika tarkalleen katsonut, että mitkä ratingit tossa riittää. Mä katon, saadaanko me tolla 8-7. Joo, Robertson pistettiin sinne. Joo, tää on 86. Mä vähän epäilinkin, että toi ei välttistä ole vielä. Okei, hätä ei ole tämän näköinen. Otetaan tosta. Mun ei ole pakko siis pistää uusimmat, tää on vaan helpompi tälleen. Eli mä lähden koittaa korvata ton Sterlingin, vaikka eka 91:llä. Noin, se nostaa. Ei ole pakko säätää enempää. Sitten, että saadaanko me kemistriä tällä kuntoon. Mä oon vähän skeptinen, että se vaatii varmaan pikkusen ekstraa. Mendes tonne. Noin, se on plussaa. Tähän saisi ainakin tota toi... Nyt on 50 chemistry. 5-3. Okei, tota... Joku tonne kärkeä, joku vaikka... Onks mulla jotain Bundesliga-strikeria? Sinne voi mennä ehkä nyt hopeekin. Katsotaan. Ja se tiputtaa reitingiä. En mä halua sitten. Sitten tarvitsisi jotain muuta. Onko mulla jotain Bundesliga-kultahyökkääjä? Mun klubi on niin tyhjä. Ei mulla oo. Onko saksalaista kultahyökkääjää tai CF? Kevin Vollandin sinne sai. Saisi tota... Mä nyt mietin tätä ihan liikaa. Me voidaan periaatteessa tohonkin pistää vaan joku keskikenttä. Noi, 5-7 chemistry. Se saa luvan kelvata.
Sitten noi duplicated clubiin niinku oli tarkoitus, noi. Ja sitten premium gold players ja megapäkki, eli ne drafti revut tosissaankin. Eli ekana, missä se on? Me mentiin jo ohi vissiin sen premium gold players, jo se on tossa. Noni, nyt hyvää draftirevua striimissä voitetun draftin kunniaksi, eli tarjoilisiko EA jotain hyviä rewardeja? Ai hyviä, voisin noinkin sanoa, mutta en mä tiedä, onko tää kovin hyvä. Megapäkki sit palvelee salee, kyllä sieltä walkout pitää tulla. Kyllä pitää. Eli megapäkki tosta. Nyt jotain hyvää. Joku walkoutti. No on se sentään 86 plussa. Dani Parejo, jee. Ehkä yleisin walkout, mitä tässä pelissä on. Näin ikään. Ja 84 Martinez, on se ihan ok. Hieman erilaisempi pallo, joka ei kuitenkaan myy juuri mitään, ja listakin on täynnä. Siinä oli varmaankin tämän päivän striimi. Avattiin eka noin tunti vissiin teidän pakettia, tehtiin draftia. Ja en nyt jaksa ottaa enempää päkkejä tällä kertaa. Katsotaan taas joku toinen kerta. Täällä olisi invaitteja, ja mä pahoittelen, että ihan kaikkia ehitty tänään, mutta kiitän teitä seurasta. Nähdään ensi striimin ja videoiden parissa. Kiitos, että olitte mukana. Tykkää, jos tykkäsit. Se on.